Ihmisiä, siis eläimiä. Ihmisiä, siis eläimiä. Jee, on marraskuinen, onko se nyt torstai, aamu. Ja mulla on täällä Artlab-studiossa vieraana ystäväni Riku Soikkeli, joka polvillaan rukoilen Aneli, että hänet voitaisiin esitellä rationalistina. Riku, miksi olet rationalisti? No, se oli ehkä vähän sellainen juttu, että semmoiseksi synnytään ehkä enemmän tai vähemmän. Ja sitten jossain vaiheessa aikuisikää, niin huomasi, että tämmöinen liikehdintä on maailmalla ja nehän on ihan samanlaisia kuin minä. Mä oon aina luullut, että mä oon ihan yksin. Ja niin, että se sitten vaan niin kuin sattumalta löytyi semmoinen porukka, joka oli ihan samalla aaltopituudella. Mikä on rationalisti? No, se on vähän niin kuin, se saattaa kuulostaa vähän itsestäänselvältä, mutta se ei ole sitä. Et rationalistit on semmoisia ihmisiä, jotka pyrkii rationaalisuuteen, mutta totta kai kaikki sanoo pyrkimänsä rationaalisuuteen, ja meidän tiede perustuu sille, että ihmiset pyrkii rationaalisuuteen. Mutta rationalistit on vienyt tämän ehkä vähän niin kuin oikeasti jalostanut tätä konseptia, että ne pyrkii luomaan sellaista kulttuuria, joka niin kuin tukee rationaalisuutta, semmoista sosiaalista ympäristöä, jossa ihminen oikeasti palkitaan siitä, että se on rationaalinen. Et kun normaalisti esimerkiksi, jos sä vastaat johonkin, että mä en tiedä, niin se ei ole kovin cool. Et se, niin, se on parempi aina näyttää siltä, että ymmärtää ja tietää. Mutta esimerkiksi taas rationalistipiireissä, niin se on aika kova jätkä, jos sä sanot, että en tiedä. Et justiin yhdessä keskustelussa yksi tyyppi sanoi, että joo, että mä olin haastattelussa ja mut kysyttiin jotain viittä asiaa ja mä vastasin 4, mä en tiedä, mut viidenteen mä vastasin jotain, koska se oli mun PhD-väikkärin aihe. Et niin kuin, ja sit kaikki oli silleen, joo joo, hyvä meininki, että vitsi sä oot kova jätkä. Et siinä on niin kuin, että niin kuin monesti nämä sosiaaliset syyt on ne kaikista isoin este meidän silleen, että me ollaan rationaalisia ja järkeviä. Niin vaikutetaan näihin, niin me vaikuttaa siihen, että kun rationaalisia me ollaan. Joo. Mä kerron tässä samalla, tai jos mä napata ihan nopeasti tuonne niin timerin päälle, koska se on mahtunut. Kerron tässä siis kuulijoitakin varten sen, että tää tosiaan, kun mä kutsuin Rikun messiin tähän podcastiin vieraaksi, niin siinä ei ollut mitään sellaista selkeää leimaa, että Riku tulee juuri rationalistina keskustelemaan mun kanssa, vaan lähtökohtana oli se, että sä oot mun hyvä frendi ja mä kuvailisin, että usein kun me keskustellaan, niin mä tunnen kognitiivista ekstaasia. Sulla on niin kun kykyä kiteyttää ja jäsentää asioita sellaisella tavalla, jotka tuntuu aivoissa erittäin hyvältä. Ja musta tavallaan on tosi siisti, että just sä tuut olemaan rationalismin posterboy, koska sä tunnut mun mielestä niin kuin yhdeltä niistä tyypeistä, jotka niin kuin, joiden tähän niin kuin rationaalisuuden korostamiseen kuuluu syvä ymmärrys siitä, että me ei olla mitenkään johdonmukaisesti eikä kokonaisvaltaisesti rationaalisia olentoja, vaan että meillä on niin kuin inherenttiä irrationaalisuutta, joka kuuluu asiaan ja joka on myös hyödyllistä ja sä myös huomioit tunteita, kun sä funtsit asioita. Ja niin kuin, että tunteiden merkitys ei näytä olevan sulle sellainen asia, josta millään tavalla pitäisi päästä eroon tai mitä pitäisi siirtää syrjään, vaan ehkä sä voit jatkaa tätä ajatusta. Joo, siis toi on tosi hyvä pointti, että monilla ihmisillä tulee vähän semmoinen tietynlainen naivi ylikompensaatio vaihe elämässä, että jotenkin ajatellaan, että pitää olla jotenkin robotti tai että on jotenkin robotti. Ja tämähän on kaikki ihan paskaa, että
että rationaalisuus liittyy, se liittyy siihen, että sä aktualisoit sun arvot. Ja ne, mitkä sun arvot on, niin nehän voi olla hyvin sentimentaalisia. Mutta kyse on vaan siitä, että sä haluat päästä niihin tavalla, joka ei aktiivisesti sabotoi niitä arvoja. Että niinku rationalisti liikehdintä, niin se on, no, se on synnyttänyt moni siistejä juttuja. Niinku, et esimerkiksi vaikka effective altruism on yksi niinku rationalismista syntynyt juttu. Ja monet effektiiviset altruistit, niin, tai siis se idea on tehdä hyvän tekeväisyyttä, mutta tuoda siihen se rationaalisuus mukaan. Eli miettii, miten me oikeasti tehdään tehokkaasti hyvän tekeväisyyttä. Kun monesti ihmiset, jos me oltaisiin rationaalisia, niin mehän suhtauduttaisiin esimerkiksi hyvän tekeväisyyspäätökseen ihan samanlaisella vakavuudella, kun me suhtauduttaisiin meidän henkilökohtaiseen business niin kuin työelämään tai johonkin oikeasti tärkeäseen meitä koskettavaa päätökseen. Mutta jos me verrataan, että miten sä mietit vaikka, että mihin mun pitäisi mennä töihin, sä mietit tuota päätöstä, ja sit sä mietit, kun sä heität 2 euroa jonnekin keräyslippaaseen, niin toistahan sä mietit ihan sikana, ja toista sä et mieti ollenkaan käytännössä. Niin tässä on niinku kuilu, että ei tämä näin voi mennä. Niin effektiiviset altruistit on sitten luonut tämmöisiä niinku ajatuspajoja ja tapoja, miten pystytään allokoida ne resurssit, mitä meillä on, mahdollisimman tehokkaasti. Ja tämä on luonut ihan sika paljon hyvää tässä maailmassa. Miten sä näet, että kun me tiedetään, että maailmassa on loputon määrä muuttujia, kaikissa yksittäisissä tilanteissakin on käytännössä niin kuin äärätön määrä aspekteja, joita voisi ottaa huomioon, niin missä määrin meidän päätöksentekoa voidaan sanoa rationaaliseksi ja miten rationaalisesta lähtökohdista tietää, koska on funtsinut päätöstä tarpeeksi voidakseen tehdä päätöksiä? Et mistä tietää, että milloin on rationaalinen? Niin, tai että tavallaan, että mikä on niin kuin loogisesti jäsenneltävissä olevien ajatusten, niin kuin, kuinka paljon voi vaatia jotain päätöstä tehtäessä, että ruotii sitä älyllisesti? Missä vaiheessa tulee se piste, jossa pitää vaan jollain tavalla heittäytyä tuntuman varaan tai jonkun sellaisen niin kuin intuition tai vastaavan? Niin, toi on vähän tällainen kysymys. Mä oon itse kyllä helposti luonteeltani semmoinen, että mä jään ruotiin jotain asiaa ihan loputtomasti, mutta ehkä mä oon sitten itse tehnyt niin, että suhteellisen lyhyessä ajassa niin sä otat jonkun tulokulman siihen asiaan, että jotain alkaa tapahtua, mutta sä et missään vaiheessa ikään kuin lopeta sitä ajattelua, sä et unoha sitä. Vaan siinä on se semmoinen aktiivinen kuitenkin tausta-ajatus, että voiko sen tehdä jotenkin paremmin tai järkevämmin tai tehokkaammin. Debuggaaminen on sana, joka tuli mieleen, että rationalismissa ylipäänsä siis, vaikka nyt puhuttaisi mistään ismistä, mutta pyrkimyksessä johdonmukaisempaan ajatukseen, niin olennaista on pyrkiä aktiivisesti koko ajan debuggaamaan omia ajatuksiaan, hahmottamaan niitä omia biaseja, omia sokeita pisteitä. Ja tähän liittyen tulee mieleen Les Wrong-sivusto. Musta se Les Wrong kiteyttää jotain tästä aihepiiristä. Joo, siis kyllä niin kun tämä rationalismin yhteisö on tarjonnut niin kun paljon työkaluja siihen, että et tämä on niin kun tiimipeli. Et niin kun tämä Heidi on kirjoittanut tässä uusimmassa kirjassaan, että se on hyvin spesifi tilanne, milloin ihminen tai milloin ryhmä tekee rationaalisia päätöksiä. Että se on semmoinen, niin kuin kaikki planeetat on linjassa, niin sit sieltä tulee rationaalisia päätöksiä, mut jos ei, niin sieltä tulee vaan niin kuin pelkkää kohinaa. Mä luin tämmöisen katsausartikkelin
oliko se joku Mendelberg 2002, niin hän niin kuin kokosi kaiken sen, mitä me tiedetään siitä, että miten ryhmät yleensä järkeilee. Niin hän ei löytänyt siitä oikeastaan mitään hyvää. Ainoa hyvä, milloin hän oli yksilöt, kun ne järkeilee toistensa kanssa, että mä puhun nyt sulle, niin siitä voi tulla niin kuin normaalissa olosuhteessa jotain järkevää. Mutta jos sä laitat kaksi ryhmää, että siellä olisi nyt kaksi ihmistä sun takana ja kaksi ihmistä mun takana, niin meidän kummankin näkemykset vaan polarisoituisi ja siitä ei vaan niin kuin tulisi yhtään mitään. Eli siis kun ryhmät yrittää keskenään, että on kaksi ryhmää tai enemmän ryhmiä, jotka keskenään yrittää vääntää jostain asiasta. Joo, niin siinä alkaa kaikki muut asiat vaikuttaa. Että esimerkiksi meillä on tämmöinen, että kuka meistä ei halua jäädä sen keskiarvon alapuolelle. Että esimerkiksi kun ollaan tutkittu vaikka näitä valamiehistöjä, niin jos yksilötasolla kaikki valamiehet olisi sitä mieltä, että toi murhaaja, niin se ansaitsee vaikka 2 vuotta linnaa tai jotain. Mutta jos nämä valamiehet alkaa puhua, niin kukaan niistä ei halua vaikuttaa siltä, että ne haluaisi jotenkin antaa vähemmän, että ne olisi jotenkin lepsuja verrattuna niihin muihin. Niin sitten joku on silleen, mun mielestä 3, no itse asiassa mun mielestä 4, mun mielestä 5, ja sitten se saa 50 vuotta tai 150 vuotta linnaa se sekundi, koska tässä on nämä niin kuin sosiaaliset mekanismit, mitkä estää meitä toimimasta niin kuin ryhmissä rationaalisella tavalla. Hmm. Ja sitten sä puhut siitä, että just luodaan sellaista ilmapiiriä, joka tukee sitä rationaalisempaa tapaa käsitellä asioita. Niin käytännössä esimerkiksi just se, että ylläpidetään sellaista ilmapiiriä, jossa väärässä oleminen on mahdollisuus. Ja että tuetaan ihmisiä siinä, että jos havaitsee olevansa väärässä, niin se voi sanoa ääneen. Ja se... Joo, ja siis Google on tehnyt tosi paljon semmoista nyt tutkimusta, että ne kutsuu niinku psychological safety, että jotta ryhmät toimisi tehokkaasti ja niiltä tulee luovia, hyviä ideoita, niin täytyy varmistaa psychological safety, mikä tarkoittaa sitä, että jengillä on vaan semmoinen tosi turvallinen ja hyvä fiilis. Että niin kuin, aika ironista, mutta niin kuin kaikista semmoinen turvallisin ja hyvin fiilis mulla oli lapsena joskus, kun isä vei mut semmoisten superkristittyjen ihmisten luokse. Ja niin kuin se jotenkin se semmoinen superturvallinen ja hyväksytty fiilis, niin jengi vaan sit niin kuin ajatukset alkaa liikkuu ja sit niin kuin sitä Googlekin yrittää tehdä. Mites tämä ero sitten sellaisesti tai tavalla, että voi ajatella, että jos on liian kritiikitön ilmapiiri, niin sekään ei ole hedelmällistä ajattelulle? Joo, no siis se siinä just on, että psychological safety tarkoittaa sitä, että se on myös turvallista olla niin kuin eri mieltä. Että se ei ole semmoinen niin kuin verinen juttu, vaan että kaikki on ihan chillia, kaikki ihan cool, ja että nämä on vaan asioita. Niin jotenkin tuosta niin kuin superuskovaisesta tilanteesta tuli sellainen niin kuin ajatus, että onko tässä, tyypillisesti ei tule ajateltua sillä tavalla, että jos on niin kuin voimakkaan uskonnollisia ympäristöjä, niin että niissä olisi kauheasti tilaa monenmielisyydelle, mutta sekin tietysti siis vaihtelee. Että. Niin no siis kyllä mikä tahansa ympäristö hajoaa välittömästi, jos sä tuot semmoisia näkemyksiä, jotka oikeasti rikkoo ihmisten niitä pyhiä arvoja vastaan. Se on niin kuin hankala juttu. Joo, tuo on tosi mielenkiintoinen ristiriita ylipäänsä, kun miettii erilaisia yhteisöjä, sosiaalisia yhteisöjä, niin että samanaikaisesti on tosi tärkeää, että on sellaisia tiloja, joissa voi käsitellä turvallisesti asioita ilman, että joku on jatkuvasti puskemassa jotain kritiikkiä siihen. Ja sitten kuitenkin myös tarvitaan sitä, että ei kohdella liian silkkihansikkain mitään yhteisöä, koska sitten syntyy kultteja, kun niin kuin ihmiset kritiikittömästi pääsee vaan junnaamaan jotain omaa juttua. Ja mä oon miettinyt, niin kuin, tai mä oon itse löytänyt itteni usein siitä tilanteesta, jossa mä niin kuin huomaan rikkovan jonkun sosiaalisen niin kuin turvallisen spacein sillä, että mä alan kyseenalaistamaan
Se on jännä sitä niinku, että se on tarpeellista, mutta se on samanaikaisesti tosi nihkeetä, miten niinku, miten lähestyy sitä, minkä verran painottaa noita asioita. Tämä niinku liittyy myös niinku tällä hetkellä aika pinnalla olevaan tähän niinku laajempaankin kysymykseen niinku turvallisista tiloista, safe space. Ehkä sä voit kommentoida tätä, koska mä oon sun kanssa keskustellut tästäkin, mä tiedän, että sulla on ajatuksia. Niin, se, to, safe space on silleen vähän, että kyllä me, siis kyllä me, kun me ollaan vaan ihmisiä, me joskus me ollaan typeriä, lapsellisia ja urpoja, mutta siitä huolimatta me vaan kaivataan, että joku tietää, pajaa meitä päähän ja on silleen, että kaikki on ok. Hmm. Mutta ei se tarkoita sitä, että meidän pitäisi aina saada olla typeriä, urpoja ja lapsellisia. Et siis niin kun, me tarvitaan tiloja ja kaikki tarvitsee tiloja ja ympäristöjä, joissa ne voi ladata akkuja. Siitä huolimatta, että ne on ihmisiä. Hmm. Niin helposti ehkä tavallaan tuossakin on keskustelu tai tuon asian käsittely voi olla tosi polarisoitunutta sillä tavalla, että ei välttämättä tavoiteta sitä mahdollisuutta siitä keskitiästä, että voi olla joitain turvallisia tiloja niin kun, ja että se voi olla tosi hyvä juttu, mutta siitä ei tarvitse seurata, että koko yhteiskunnan pitäisi kaikkinen saada turvallinen tila. Mm. Mä ounastelen jo tietäväni sun vastauksen, mutta kysyn silti, että pitäisikö esimerkiksi yliopistojen olla turvallisia tiloja? No toi on Julia Galef, vai olikohan se Julia Galef, joku kirjoitti seinälleensä, että mä haluan, että mun Facebook-seinä on turvallinen tila. Että se on turvallinen tila, missä ihmiset voi esittää tosi hullujakin väitteitä ilman, että kukaan lynkkaa niitä. Ja mun mielestä tässä tulee se ironia siitä, että mitä turvallinen tila on. Että onko se turvallinen tila sitä, että tai siis sun turvallinen tila ei ole mun turvallinen tila. Mm. Et jos mun turvallisuus on sitä, että joku pajaa mua päähän siitä huolimatta, että mä oon urpo, ja sun turvallinen tila on semmoinen, että sun pitää kokea olevassa turvassa, kun sä puhut asioista, niin you know, nämä on kaksi ihan erilaista turvallista tilaa, että ei voida puhua siitä, että olisi joku universaali turvallinen tila, koska se tarkoittaa eri asioita eri ihmisen. Niin tavallaan, että mun voi olla ulkopuolella tosi vaikea mennä sanelemaan jollekin muulle siitä, että minkälaisia sen tarpeet pitäisi olla tällaisten turvallisten tilojen suhteen, ja että joku ihminen, joka, tai että useampien asioiden suhteen mä en ole vähemmistössä, useampien juttujen suhteen, joita mä teen, niin mun on tosi helppo navigoida maailmassa sillä, että mä tunnen oloni turvalliseksi. Ja niin kun mulla ei ole sitä kokemusta, joka jollain sellaisella ihmisellä on, joka kokee tosi tarpeelliseksi sen, että se pääsee jakaa. Tai on siis mullakin on joitain juttuja, joita mä haluan jakaa vaan tietyssä intiimisporukassa, joiden mä tiedän, että ne ei tule dumaamaan sitä, mitä mä sanon tai sitä, mitä mä teen. Sä mainitsit aiemmin tuossa Haitin kirjan, mä aloitan, että sä viittasit Righteous Mindin. Mm-hmm. Se on ollut aika monelle niin kuin ihmiselle tosi tärkeä kirja. Haluatko kertoa, minkälainen sun niin kuin suhde on Haittiin, tai onko se vaikuttanut sun ajatteluun merkittävästi? Kyllä mä uskon, että Haitti on semmoisen tietynlaisen kulttuurillisen murroksen keulahahmo. Että me ollaan oltu niin kauan, siis ihmiskuntahan on ikuisesti ollut jumissa semmoisessa yksilmäisessä vastakkainasettelussa. Jos, se on mielenkiintoista, mä luin yhden kirjan, mikä liittyy esimerkiksi, se oli keskiajalla kirjoitettu. Ja niillä oli se sama vasemmisto-oikeistotappelu keskiajalla. Paitsi, että se freimi oli semmoinen, että oliko Jeesus sitä mieltä, että kirkkojen pitäisi kasata omaisuutta, vai pitäisikö kaikkien olla köyhiä niin kuin Jeesus. Eli se oli niin kuin, ja me ollaan päästy siitä vieläkään mihinkään, niin musta tuntuu, että me ollaan vähän niin kuin ensimmäistä kertaa nyt semmoisessa tilanteessa, että me voitaisiin oikeasti alkaa tekemään jotain tälle ja rakentaa niin kuin siltoja eri ihmisryhmien välille. Ja ei ainoastaan niin kuin se, mitä Euroopassa on tehty viimeiset
2000 vuotta, niin se on ollut vaan toistemme sietämistä tai tappamista. Mutta silloin, kun ei ole tapettu, niin me ollaan vaan niin siedetty. Mutta nyt me voitaisiin oikeasti siirtyä toistemme ymmärtämiseen. Ehkä sä voit kiteyttää tähän väliin, että mitä sun mielestä haitti tekee? Mikä siinä on spesiaalia? Mistä sen touhussa on kyse? No haitti on yksinkertaisesti, niin se on kartoittanut meidän moraalisen tunne-elämän. Ja me pystytään, hän kollegojensa kanssa niin perusti tätä yourmorals.org-sivuston, missä on niin kuin ihan jäätävä kymmenien tuhansien, ehkä jopa satojen tuhansien ihmisten otanta. Niin hän loi tämmöisen Moral Foundations-teorian, mikä selittää meidän moraalisen tunne-elämän, ja hän käyttää tämmöistä analogiaa niin kuin moraalisista makureseptoreista, että me ollaan kaikki herkkiä eri mauille. Et esimerkiksi me kaikki tiedetään, että lapset rakastaa makeita, ja sitten kun ne kasvaa aikuiseksi, ne alkaa yhtäkkiä tykkää oliiveista, että mikä tämä juttu on. Niin samalla lailla meidän moraalinen elämä on vähän sama, että eli hän jakaa meidän moraalin niin care and harm akseliin, eli me ollaan herkkiä siihen, että satutetaanko ihmisiä. Se on hirveä juttu meille, jos joku vaikka tallaa jonkun oravan päälle. Se sattuu meitä, me ollaan herkkiä sille. Sitten on liberty oppression, eli minkälainen vapauden kokemus meillä on. Tuntuuko meistä, että me saadaan olla ja elää. Fairness, cheating. Sosiaaliset eläimet on aivan sairaan herkkiä reagoimaan, jos ne kokee jotain epäreilua. Et esimerkiksi jos apinat vaikka kokee, että toi sai isomman hedelmän kuin mä sain, niin ne vetää aivan jäätävät killarit. Sitten on loyalty, betrayal. Eli meillä on sisäsyntyinen kokemus siitä, että lojaalius on itseisarvo. Ja joskus se menee muiden arvojen edelle. Että joskus me hyväksytään se, että toi on epäreilua tai tuolla aiheutuu kärsimystä, koska vaikkapa lojaalisuus meidän välillä menee niiden asioiden edelle. Ja sitten on authority, subversion. No, me ollaan herkkiä sille, että jos jollain on korkea sosiaalinen status tai auktoriteetti, niin sen sana vaan painaa enemmän. Ja sitten sanctity, degradation, mikä on tämmöinen niin kuin pyhyyden kokemus, että esimerkiksi vaikka lipun polttaminen, tai sanotaan, että jos mä ulostaisin Suomen lipun päälle, niin se rikkoo tosi monien kokemusta pyhyydestä, koska Suomen, se on symboli ja se on jotain pyhää. Ja samalla lailla sitten vaikkapa, jos mä heiluttaisin tässä jotain hakaristilippua, niin sehän olisi ihan jäätävän epäpyhä. Ja se rikkoisi ihmisten kokemusta pyhyydestä. Ja nämä yhdessä, vasemmista ja oikeisto, on klassisesti, ne on eri tavalla herkkiä näille eri moraalin osa-alueille. Ja sitten kun ne perustelee omat asiansa näistä omista moraalisista premisseistään, mitä ne ei jaa. Että esimerkiksi vasemmisto on tosi herkkä Karen Harmille. Että ketään ei saa, meidän pitää huolehtia kaikista mahdollisimman hyvin. Mutta sitten taas oikeisto on, se on enemmän, oikeistolla on paljon laajempi tämä moraalinen spektri. Ne ajattelee laajemmin niin kuin erilaisia yhteiskunnallisia instituutioita ja traditioita, jotka niin kuin ylläpitää sitä koko kulttuuria. Ne ajattelee sitten siitä kulmasta. Ja sitten nämä puhuu toistensa ohitse, ja tämä tuikin päättyy. Ja Haitin yksi keskeinen ajatus tuntuu siis olevan se, että mitä paremmin ihmiset ymmärtää, että millä tavalla ne niin kuin moraaliset lähtökohdat ei matchaa, niin sitä paremmin pystytään löytämään keinoja, jolla kommunikaatiota voi syntyä. Joo, siis yksi tapa tähän on esimerkiksi political reframing. Että esimerkiksi Jenkeissä, niin mites tämä Obama? Obama käytti jotain tämmöistä tekniikkaa,
se taisi liittyä näihin maahanmuuttajiin. Että kun normaalistihan vasemmisto, niin he argumentoi maahanmuuttajien puolesta tai pakolaisten ja tämmöisten puolesta sanomalla, että mieti, jos olisit itse pakolainen. Mieti paljon, niin kuin sä oot sodan jaloissa ja sä haluat sieltä pois. Haluisit sä sieltä pois, haluisit sä tuoda sun perhees. Mutta tämä vetoo vaan vasemmistolaisiin ihmisiin, koska ne on herkkiä tälle moraaliselle argumentille, eli tälle care and harm argumentille, minkä toi niin kuin virke sisältää. Nyt joku ajattelee kuulijakunnassa, että me ei voi tehdä noin tuollaista jyrkkää, mutta tietysti sä puhut tässä nyt vaan niin kuin keskimäärin. Niin, siis totta kai puhutaan semmoisesta teoreettisesta supervasemmistolaisesta verrattuna sitten johonkin teoreettiseen superoikeistolaiseen. Niitä selviä taipumuksia on havaittavissa ryhmissä, vaikka niin kuin yksittäiset ihmiset ei välttämättä menekään niin kuin noudatakaan niitä keskiarvoja tässä. Mutta tosissaan niin Obama sitten käytti semmoista tekniikkaa, että hän, koska ei hänen kuorolle halua saarnata, koska ne on jo samaa mieltä. Hän haluu puhua republikaaneille, oikeistolaisille. Mm. Niin hän sanoi, että tämä maa perustettiin, niin maahanmuuttajat perusti tämän maan. Ja ne on meidän sotilaita, ne on meidän veronmaksajia ja ne haluaa elää amerikkalaista unelmaa. Hmm. Ihan niin kuin meidänkin esi-isät halusi elää. Ja sitten tämä yksi kaveri, joka tekee tämmöistä big data-analyysiä, se analysoi siis Googlen hakutuloksia, että miten jengi reagoi, koska me nähdään Googlen hakutuloksista välittömästi, että miten jengi suhtautuu tämmöisiin isoihin asioihin. Niin silloin, kun Obama oli sanonut, että miettikää, niin kun se oli käyttänyt tätä vasemmistoretoriikkaa, niin jengi oli vaan alkanut vihaamaan Obamaa enemmän, että hitto mikä urpo, niin kuin oikeiston laidalla. Mutta sitten kun hän freimasi tämän asian uudelleen sillä tavalla, että se vetosi oikeistolaisiin, niin kävi toisinpäin. Että se oikeasti jengi oli silleen, että wow, että mä tajuun ja on samaa mieltä. Mitä sä funtsit niin kuin sitä, että kun kritisoitu tätä vasemmisto-oikeisto jaottelua, että se on liian yksiulotteinen tai ei ole nykypäivänä enää relevantti, mutta kuitenkin tuntuu, että silloin joku kytkös Haidtin teoriaa, mutta miten niin kuin, missä määrin Haidtin ajatusta voi soveltaa, vaikka jako olisi toisenlainen? Minkälaisia muita juttuja? Haidtin mallissahan on mukana libertarismi vielä erikseen, mutta ja tulee myös itse asiassa, no joo, mä en yritän olla kysymättä liian monta kysymystä kerralla, joten syntyisikö tästä jotain? Niin, no siis sitä on tutkittu, että nämä vasemmisto-oikeisto-jakolinjat, niin näähän on siis silleen slangia. Et siis kun sehän tässä koko jutus on, että ne voi ikään kuin tietynlaiset oikeat tämmöiset filosofiset jakolinjat voi olla katalysoimassa tätä vasemmisto-oikeisto-jaottelua. Mutta se, miten meidän sosiaaliset vietit sitten oikeasti konkretisoitan, niin se on hyvin kulttuurisidonnaista ja aika sattumanvarasta. Että esimerkiksi Suomessa niin nämä jakolinjat ei ole ihan samanlaisia. Jos sulla on se semmoinen teoreettinen vasemmistolainen ja oikeistolainen jenkeissä, niin Suomessa niiden profiili, että mille moraaleille ne on herkkiä, missä suhteessa, niin se ei ole ihan samanlainen. Hmm. Mut sä mainitsit libertaarit, niin libertaarit on sitten semmoinen ryhmä, että ne ei ole herkkiä melkein millekään moraalin ulottuvuuksille. Ainoa semmoinen niin kuin moraalinen rike, mille ne on herkkiä, on yksilönvapaus. Niin sä et pysty vakuuttamaan libertaaria millään tavalla sanomalla, että mieti paljon kärsimystä tai aiheuttaa, tai mieti kuinka epäreilua, tai mieti kuinka epäpyhää tämä on. Vaan siinä on aina se, että hän sanoo, että verotus on varkautta, koska se rikkoo mun yksilönvapauksia ja sun yksilönvapauksia ja meidän kaikkien yksilönvapauksia.
Kuinka paljon niin kun tässä on kyse, tai mä mietin sitä, että joissain tapauksissa voi olla niin, että ihminen päätyy älyllisesti tuollaiseen pisteeseen, mutta sitten hänen moraaliset intuitionsa saattaa pitkällä tähtäimellä osoittautua huomattavasti monimutkaisemmaksi, jonka seurauksena ehkä sitten joutuu tulemaan pois siitä niin tiukasta pelkästään yksilönvapautta painottavasta suunnasta. Kuinka paljon, niin kun, miten me tavallaan erotetaan se, että mikä on niin kuin vain niin kuin päättelyn seurauksena syntynyt poliittinen vakaumus ja mikä taas on, no tietysti aika kertoo sen. Niin, siis kyllä niin kuin psykologiassa niin jälkirationalisaatio on aika niin kuin iso juttu. On ihan sikana kokeita, missä me pystytään, me voidaan hypnotisoida ihminen. Me voidaan esimerkiksi laittaa vaikka johonkin kirjaan, niin, tai me voidaan hypnotisoida ihminen, että kun se saa jonkun triggerin, niin se haluaa käydä hakea kaapista kokista. Ja sitten kun se saa sen triggerin, vaikka lukies kirjaa tai jotain, se menee kaapille hakea kokista. Sitten me kysytään, miksi sä hait kokista. Niin se antaa jonkun tosi, tiedät, sen järkevän selityksen. Mä hain kokista, koska syyt. Ja me tiedetään, että ne ei ole ne syyt, koska se haki kokista, koska me hypnotisoitiin sille triggeri. Että me ei melkein ikinä jouduta semmoiseen tilanteeseen, missä me ei osattaisi selittää jotain asiaa. Mm. Eli me ei voida, jos niinku yhtään tuntee sosiaalisia tieteitä, niin me ei voida oikeasti uskoa meidän selityksiin. Vaikka kuinka joku asia tuntuisi todelta ja loogiselta ja järkevältä, niin se, mistä se oikeasti se motivaatio sun sisältä kumpuu, niin sä oot vaan sokea sille. Sä voit vaan arvata ihan samalla lailla kuin joku toinenkin ihminen. Sä oot ihan yhtä hyvä ihminen arvaamaan mun sisäisiä motivaatioita kuin minäkin. You know. Ja sen takia niin just rationalismiyhteisössä, niin se on niinku, se on ryhmäprojekti. Et käytetään monia semmoisia työkaluja, missä oikeasti niin kun mennään niissä omissa prioreissa taaksepäin. Et mä oon tätä mieltä. Miksi sä oot sitä mieltä? No, koska mä uskon tähän asiaan. Miksi sä uskot tohon asiaan? Ja sitten, jos sieltä tulee jossain vaiheessa, että nämä mun kaikki uskomukset rakentuukin tämän asian päälle, niin sit se hyväksytään. Että niin kuin esimerkiksi moni asia, kun sanotaan, että vaikka tämä on mun mielestä väärin, niin se loppupeleissä rakentuukin jonkun semmoisen intuition päälle, jota sä et pysty järjellä selittämään. Niin tässä tulee mieleen esimerkiksi, Haidt käyttää esimerkkinä siinä kirjassa, hän puhuu useista niin kuin tutkimusasetelmista, jossa kerrotaan koehenkilöille kuvitteellinen tilanne ja kysytään, että onko tämä oikein. Ja siinä on yksi esimerkiksi sellainen, että sisarukset on yhdessä lomalla jossain ja sitten he päättää siinä lomalla sopivan hetken tullen harrastaa keskenään seksiä ja ne tekee sitä vaan kerran, sitä ei tapahdu enää uudestaan, mutta ne tekee sen ja sitten ihmiset kysyvät, että onko tämä oikein ja sitten kun ihmiset vastaa, että se on väärin, ja sitten heitä pyydetään perustelemaan se, että minkä takia se on väärin, niin sitten he löytää aina uuden syyn sille, että miksi se on väärin, niin kuin jos osoitetaan, että se heidän selityksensä ei pidä esimerkiksi, että siinä on riski tulla raskaaksi. No, he käyttivät kaksinkertaista ehkäisyä tai toinen sattuu olemaan steriili ja niin edelleen. Ja tämä just kertoo tavallaan siitä, että kun tehdään monia tällaisia, esitetään monia tällaisia tilanteita, niin alkaa hahmottua just se, että meillä on jotain tosi syviä intuitioita siitä, mikä on oikein ja mikä on väärin. Joo, se on tota, se on hassu tunne, että tälle, mä en tiedä kuinka yleistä tämä on, mutta jos pyrkii oikeasti rationaalisuuteen, niin välillä sä löydät itse semmoisesta tilanteesta, että sulla on mielipide, joka tuntuu tosi väärältä,
mutta sulla ei ole mitään syytä muuta mahdollisuutta kuin uskoa siihen. Et esimerkiksi mä oon vaikka tosi pitkään ollut sitä mieltä, että vaikka huumesota on ihan, niin ihan täysi epäonnistuminen ja että päihteiden kieltäminen ja siitä rankaiseminen, niin se on ihan fiasko, siinä ei ole mitään järkeä. Mutta sitten mä esimerkiksi kirjoitin yhden esseen, missä mä järkeilin sitä asiaa, ja mä tajusin, että itse asiassa tupakka onkin ihan poikkeus. Ja se oli kaikki mun niin kuin intuitiot vastaan, että mitä tupakka pitäisi kieltää, mutta kaikki muut pitäisi olla laillista. Että se on mitään järkeä. Mut mä en voinut, mulla ei ollut muut vaihtoehtoa kuin sanoa, että okei, tää on näköjään mun mielipide. Vähän mä oon outo jätkä. Koska järki sanoo, koska syyt. Tuo oli mun mielestä hyvä kans, kun sä toit aiemmin esiin sen, että se on ryhmäprojekti, se rationaalisuus. Mm. Tavallaan, että mä voin nähdä, että kutsumaan liitteessä rationalistiksi sä tavallaan kutsut ihmisten kritiikkiä sille, että ne ruotii tosi tiukasti, että no tossakin kohtaa se oli epärationaalinen ja tossakin kohtaa se oli epärationaalinen. Että nytten tässä varmasti niin kuin keskustelun aikana voi niin kuin löytää monta kohtaa, jossa Riku Soikkeli ei ole ollenkaan rationaalinen, mutta se, että sä puhut siitä ryhmäprojektina, niin tavallaan tuo esiin sen, että sä tiedostat sen, että yksi ihminen ei vaan pysty, niin kuin, vaikka siis hyväksytään se, että on ylipäänsä ideaali niin kuin pyrkiä kohti rationaalisempaa ajattelua, niin silti, että yksittäinen ihminen on täynnä sokeita pisteitä, jonka takia tarvitaan sitä yhteistyötä, jossa niin kuin tuetaan toisiamme niiden niin kuin sokeiden pisteiden paikantamisessa ja jotenkin rakentavamman, kestävämmän, johdonmukaisemman ajattelun kehityksessä. Ja sitten samoin esimerkiksi kaikille skeneille tulee sokeita pisteitä, että sitten rationalismiskene hyötyy muiden skenejen kritiikistä myös itseään kohtaan. Joo, siis mulla on tapan sanoa, että tai siis mä oon semmonen ihminen, että mä oon hirveästi niin kuin etsinyt ryhmiä itselleni justiin, että mä oon identifikoitunut jokskun, ja sitten mä oon löytänyt ryhmän, joka identifikoituu samalla tavalla, ja sitten mä oon huomannut, että nämä on kaikki ihan sekasi. Nämä on kaikki aivan hulluja. Ja se on johtunut just siitä, että kun tämä ryhmä polarisoituu, ja ne näkee asiat niin sieltä yhdestä kulmasta, niin niiden sen ryhmän arvojen kautta, että se on niin kuin mikä tahansa ihmisryhmä, niin muuttuu hulluksi, jos sä laitat liikaa samanlaisia ihmisiä samaa paikkaa. Ja se mulle tuntuu tosi hankalalta. Mä kysyn seuraavan kysymyksen ja kävelen sen aikana taas rämpäämään tota mun läppäriä, jossa on kello käynnissä, koska siellä on mun pyytämättäni kalenterisofta vanginnut näytön itsellensä, jonka seurauksena mä en enää tiedä, kuinka kauan me ollaan keskusteltu, ja se on pitkällä tähtäimellä hyvä idea, mutta mä esitän sulle, tätä ei oikeastaan kysymys, mutta mä totean, että puhutaan seuraavaksi signaloinnista. Joo. Voit aloittaa. Mitä funtsit signalointiin liittyen? No, mun mielestä voisi olla hyvä tämmöinen pieni narratiivi tähän alkuun, niin sen jälkeen kaikki on niin kuin aika tosi selvää. Et David Deutsch kirjoitti, että meidän äly, niin sehän on kehittynyt niin pitkän ajan saatossa, eikö vaan? Me ei tultu puusta alas niin, että meillä oli 100 älykkyysosamäärä, vaan se oli jotain paljon vähemmän. Ja sitten siinä meni niin kuin satoja tuhansia vuosia, kymmeniä tuhansia vuosia, riippuu mistä haluat laskea, kun meidän älykkyys lähti kehittyä. Mutta jos sä kaivat kuoppia ja sä otat meidän vanhoja työkaluja sieltä esiin tai tutkit meidän kulttuureita, niin vaikka meidän älykkyys on moninkertaistunut, niin mikään ei ole muuttunut. Ja mikä tämän selittää, että miten meistä voi tulla niin fiksuja ja edelleen me ollaan niin kuin luolamiehiä, että enää voi mennä. Niin ainoa selitys sille on, että me ei olla käytetty meidän älykkyyttä paremman keihään tekemiseen tai jonkun asian muuttamiseen, vaan päinvastoin me ollaan käytetty meidän älykkyyttä kaiken pitämiseen samana niin tehokkaasti kuin se on mahdollista.
Että esimerkiksi keskiajalla, niin, niin keskiaika oli aika perinteinen aika. Siis se kuvaa hyvin niin kuin tämmöistä tyypillistä historiallista ihmisyyttä, että et jos sä jollain tavalla esitit vähän outoja mielipiteitä, niin sut poltettiin roviolla. Niin älykkäämmät ihmiset, niin ne ei ainoastaan osannut sanoa, että joo, mäkin olen sitä mieltä, että aurinko kiertää maapalloa, mäkin olen sitä mieltä, että pyhä kolminaisuus on totta, vaan ne osas viedä sen pidemmälle kuin muut. Ne osas olla niin hurskaita ja niin pyhiä ja niin kuin oivaltavalla tavalla, paremmin kuin muut. Ja siihen meidän niin kuin älykkyys on evoluutiopsykologisesti kehittynyt. Niin se, mitä signalointi on, niin se on justiin sitä, mitä me ollaan niin kuin evolvoiduttu tekemään tällä maapallolla. Eli ilmaisemaan meidän ryhmäidentiteettiä ja lojaaliutta sen ryhmän pyhille arvoille, jotta meitä ei polteta roviolla. Anna saman tien joku semmoinen helppo käytännön esimerkki, jotta kuulijat voi hahmottaa, mistä käytännössä puhutaan, kun puhutaan signaloinnista tässä. No niin kuin mä mainitsin esimerkiksi sen valamiehistöesimerkin, niin tämähän on politiikassa ollut aika näästi juttu, että esimerkiksi on tietyissä tilanteissa, jos tapahtuu jotain, tietyissä poliittisissa ympäristöissä on yksinkertaisesti poliittinen itsemurha esimerkiksi ehdottaa jostain rikoksesta pienempiä rangaistuksia. Se on ihan sama, että onko kaikki tutkimustieto näyttänyt, että se ei hyödytä mitään lukita ihmisiä näin pitkäksi aikaa. Tai päinvastoin, jos tutkimustieto näyttää, että jos ihminen viettää liikaa aikaa vankilassa, niin se omaksuu sen niin kuin rikollisen elämäntyylin ja tekee enemmän pahojansa. Se on ihan sama, että minkälaisia tämmöisiä tutkimustuloksia on. Mutta jos se poliitikko sanoo, että mun mielestä meidän pitäisi lieventää vaikka näitä tuomioita, niin se signaloi sitä, että se hyväksyy se rikollisuuden. Että se hyväksyy vaikka raiskaamisen tai hyväksyy huumeet tai jotain tällaista. Niin me joudutaan semmoisia niin kuin tosi ikäviä tilanteisia, missä meidän täytyy tehdä tosi, tosi tyhmiä ratkaisuja, koska se viestisi vääränlaista, niin kuin, vääränlaisia. Me oletetaan siinä olevan semmoisia viestejä, mitä siinä ei vaan ole. Eli semmoisia niin kuin sosiaalisia ryhmäidentiteettiä, pyhiin arvoihin liittyviä viestejä. Missä määrin on niin, että ne itse asiassa onkin olemassa, ne implikaatiot, koska ne on meille meidän sosiaalisessa ympäristössä tosiaan, me koetaan ne tosiksi. Ne eikö se tavallaan ole niin, että vaikka niitä ei itsessään sisälty suoraan johonkin viestiin, niin käytännössä ne viestit kantaa niitä. Siis toki on, että jos tarpeeksi moni ihminen uskoo johonkin, niin kyllä sit jollain tavalla tulee totta. Että esimerkiksi mä oon niin kuin uskontoon liittyen just miettinyt sitä, että tietyllä tavalla uskonto on tosi epärationaalinen asia, näin niin kuin esimerkkinä. Ei ole syytä uskoa tämmöisiin yliluonnollisiin selityksiin, mutta jos tiedät sä 80-90% maailmasta uskoo niihin, ja ne on vielä niin kuin, kun se vielä se uskonnollisuus juontaa juurensa semmoisiin geneettisiin tekijöihin, jotka on perinnöllisiä, että niille on luontevaa jäsentää maailmaa yliluonnollisten mallien kautta, niin sitten se, että sä meet sinne niin kuin semmoisena ärsyttävänä teini-ateistina vaan niin kuin kiusaamaan kaikkia, Niin se voi olla vähän niin kuin besides the point, koska se on totta ja rationaalista, mitä sä sanot, mutta se ei silti kaappaa sitä niin kuin ihmisyyttä ja sitä maailmaa, missä niin moni ihminen, jolla on taipumus ajatella uskonnollisesti, elää.
Onko sulla irrationaalisia uskomuksia tai sellaisia uskomuksia, jotka ei läpäise sellaista tietynlaista rationaalisuuden siivilää ja joihin sä aktiivisesti jopa valitset uskoa? Tai onko sulla jotain sellaisia toimintamalleja, rituaaleja tai muita, jotka ei niin kuin suoranaisesti selity millään tai pärjää under critical scrutiny? Siis varmaan niin kuin aika pitkälti kaikki, mitä mä teen, niin aina jossain kohtaa ne selitykset sortuu. Että siis niin kuin, kyllähän se on niin kuin tieteessäkin. Oliko se nyt joku Gödelin joku teoreema tai joku? Että sä et vaan niin kuin, sä et pysty selittämään, perustella järjestelmää sen järjestelmän sisäisillä komponenteilla. Et siis kaikkihan tää on ihan täysin mielivaltaista. Ihan kaikki. Tämmöiseen maailmaan me nyt synnyttiin ja tämän kanssa pitäisi jotenkin diilaa. Niin kuin mun tuli mieleen, että mä tavallaan yritin kaivaa tuolla kysymyksellä sitä, että onko sulla vaikka just jotain semmoisia arkisia rituaaleja, jotka vois näyttäytyä jonkun silmissä ihan täyten huuhaana. Koska mulla ainakin on. Sano se joku esimerkki, niin ehkä se inspiroi mua. No mä esimerkiksi rukoilen. Niin, okei, aivan. No käytännössä siis puuttuu usko siihen, että olisi jotain jumalaolentoja, jotka vaikuttaa jollain tavalla. No siis mä pystyn psykologisoimaan tämän kyllä, niin kuin, että se, sinänsä se ei ole, mutta mitä tahansa nyt mitä tekee, niin pystyy niin kuin selittämään psykologisen mallin kautta. Mutta että jonkun näkökulmasta se voisi näyttäytyä niin kuin ihan täysin huuhaana. Mä mielän sen itse niin, että mä teen sitä niin kuin muun muassa sen takia, että mä huomaan, että sillä on vaikutuksia muhun itteeni ja sillä on vaikutuksia myös, jos mä teen sitä yhdessä jonkun muun kanssa, niin sillä on vaikutuksia niin kuin meidän johonkin sosiaaliseen tilaan. Ja että siihen ei tarvitse liittyä mitään oletusta siitä, että on joku niin kuin ulkopuolinen toimija, joka kuulee ja vaikuttaa maailmaan sen kautta, vaan se on jotain niin kuin oman todellisuuden muovaamista tietyllä tavalla. Okei, on mulla tämä on vähän tyhmä juttu, mutta tälle, toki mulla nyt jotkut selitykset on tälle, mutta mä tiedän niin paljon oikeasti tosi fiksuja ihmisiä, jotka ajattelee monia tämmöisiä entheogeenisiä aineita, siis psykedeellisiä aineita, niin kuin plant teachers, eli tämmöisen niin kasviopettajina, että ne ei olisi ainoastaan niin kuin kemikaali, vaan että siellä olisi jonkinlainen tahto tai agentti tai toimija, niin mä tykkään ajatella sillä lailla. Että ne on kasviopettajia, jotka opettaa sua. Niin, mä en niin kuin esitä sitä just minään tieteellisenä väitteenä. Mä en usko, että se tieteellisesti pitää paikkansa, mutta mä uskon, että se on vaan semmoinen tietynlainen niin kuin freimi jäsentää mun omaa henkilökohtaista todellisuutta, mikä palvelee mua. Et se on mun mielestä tärkeää, niin kuin, että voihan meillä olla irrationaalisia mielipiteitä ja näkemyksiä, jos me vaan tiedostetaan se, että me ei mennä, tiedät sä, polttaa jotain roviolla sen takia, että senkin pitäisi uskoa siihen. Se on meidän oma elämä. Totta kai me ollaan vapaita, tekee kaikenlaisia asioita, mitkä ei ole täysin perusteltavissa. Tästä tulee mieleen kuitenkin, että jostain näkökulmasta katsottuna tuo on ihan vitun täyttä hörhöilyä. Ja nyt päästään takaisin signalointiin. Riku, mä vaadin sua sanoutumaan irti tuollaisesta huuhaasta. Niin, toi on vähän tollainen peli, mihin mä en halua edes osallistua. Mä tajun vasta jälkeenpäin, että mä vähän niin kuin eskaloin tätä konfliktia, kun mä en lähtenyt tietysti tohon niin kuin leikkiin mukaan, että mun pitäisi erikseen irtisanoutua semmoisista asioista,
mitkä on ihan täysin itsestään selvästi, tiedätkö, niin kuin, just vaikka joku irtisanoudu natsismista tai jotain, niin kuin, että mitä ihmettä sä selität, irtisanoudu sä jostain saatanasta tai jotain, niin kuin, että mitä se liittyy mihinkään. Mm. On se nyt ihan selvää, että sä et ole saatanan palveja ja että joku ei ole jotain, you know, että mm. miksi sä pelaisit tota peliä. Mm. Mutta moni sitä haluaa pelata. Niin ja siis että tavallaan just se, että mä heitin tän just sen takia, että me päästäisiin puhumaan siitä, että miten vahva signaali se on joidenkin silmissä, että sä et tee sitä irtisanoutumista jostain no, asiasta. No niinpä, että et se on vähän tolleen, että yritä siinä sitten niinku keksiä. Et varmasti joku oikea metodi siihen on, mutta se ei ole aina ihan oikein helppoa löytää mm. sitä. Tavallaan niinku aina on löydettävissä keinoja tuomita kuka tahansa, mistä tahansa teosta. Me digataan tuomitsemisesta tosi paljon. Se on hyvin lajityypillistä, voisi ajatella meille. Tavallaan niin kuin, se on myös kiinnostavaa, että tuomitseminen on myös tarpeellista. Että monesti niin kuin, tuomitsemista, jos ei nyt ole puhe jonkun niin kuin, asian käsittelystä oikeudessa, niin tuomitsemista pidetään jotenkin pahana asiana. Mutta että judgment, sehän niin kuin, tarkoittaa sitä, että sä teet jonkun arvostelman jostain asian tilasta ja voit ottaa siihen kantaa. Tämä ei ole mun mielestä oikein, tämä on mun mielestä typerä idea ja niin edelleen. Siis joo, kyllä niin kuin, jotta sulla voi olla toimiva yhteiskunta, niin yhteiskunnalla täytyy olla jotain ihanteita ja jotain arvoja. Eiks vaan? Että niin kuin, että kun kulttuurit, niin kuin nyt puhutaan tosi laajassa merkityksessä kulttuureista, esimerkiksi vaikka varmasti tämän studion sisälläkin on jonkinlainen kulttuuri, mikrokulttuuri, miten ihmiset, mitä ne arvostaa, miten ne toimii, niin kulttuureissa on eroja. Ja jotkut kulttuurit on huonompia aktualisoimaan toisia arvoja kuin toiset. Eli kulttuureilla on tämmöinen niin kuin instrumentaalinen arvo, eikö vaan? Niin. No, mistä mä olin sanomassa? No, nyt joutuu itsekin kaivamaan. Ei, mutta itse asiassa nyt on mahtava tilanne vaan olla hiljaa siihen asti, että se palautuu tai sitten lähtee johonkin toiseen suuntaan. Apua, mä vaan tunnen, kun mun mieli tyhjenee enemmän. Mitä yhdeltä on mahdollista? Apua. Mistä me viimeksi puhuttiin? Mä itse asiassa hyppään tästä puhumaan siitä, että tämä on juttu, jota mä oon ajatellut eksperimentoida tämän podcastin suhteen enemmänkin. Okay. Mä kokeilen, mitä tapahtuu, jos mä huomaan, että joko mä jäädyn tai toinen jäätyy, ja sitten tulee semmoinen vitun kiusallinen hiljaisuus. Mä luin, ennen kuin mä aloin pitää tätä podcastia, niin mä luin jotain haastatteluohjeita, ja siellä heitettiin just, että yksi tosi tehokas haastattelumenetelmä on se niin kuin kuollut hetki, koska se pistää ihmiset lipsauttaa sellaisia juttuja, joita ne muuten sanoisi. Kuollut hetki. Niin, semmoinen just, että tilanne vaan jäätyy. Semmoinen, missä tavallaan sanotaan, että missään tapauksessa ei saa päästä syntyä sellaista, koska ihmiset kyllästyy, ne ei halua kuunnella, niiden huomio herpaantuu. Mutta mä jotenkin ajattelen, että ehkä tämä niin kuin mun tällainen hitaan median konsepti tässä podcastissa on myös kontekstualisoisin eri tavalla, kun tämä on mikään niin kuin minuutin haastattelu, jossa pitäisi iskeä konekiväritahdilla. Mutta mun täytyy sanoa, että mulla ei ole mitään vitun haju, että mistä me tultiin tuohon. Siis vitsi, kun se oli vielä semmoinen, että mä olisin halunnut lopettaa sen ajatuksen kesken. Mä sanoin, että tuomitseminen! Tuomitseminen! niin, jotta kulttuurilla voi olla ne arvot, jotka tuottaa sitä, mitä se kulttuuri arvostaa, eikö vaan? Että niin kuin, jos sulla on kulttuuri, vaikka, jos sulla on vaikka tämmöinen studio, joka haluaa tuottaa luovia asioita, niin kuin makeit, outoja ideoita, niin on joku tapa, millä näitä tuotetaan. Ja jotta me voidaan, niin meidän pitää arvostaa eri asioita. Meidän pitää asettaa niitä arvojärjestykseen, jotta me voidaan yhdessä ryhmänä mennä, niin kuin parantua ja
kehittää ja pitää mielessä se, että mikä on meille yhteisesti tärkeää. Hmm. Ryhmäytymistä luo se, että jotkut jutut ei ole ok ja toiset on ehdottoman ok. No lähinnä, tai niin, että jos haluaa laittaa se niin kuin jotenkin rationaalisempaan muotoon, niin osa on tärkeämpiä kuin toiset. Ei, että joku on huono, joku on hyvä, mutta niissä on vaan niin kuin eroja. Ehkä tämä muuten tähän liittyen, kun sanoit tuonne, että osa on olennaisempi kuin toiset, niin liittyen myös siihen, kun puhuttiin aiemmin Jonathan Haidtista ja moraalisista arvoista, niin että teki mieli täydentää siihen, että mä oletan, että sä et tarkoita, että libertaarilla ei olisi mitään väliä millään muulla kuin sillä vapausarvolla, vaan että se vaan painottuu huomattavasti enemmän. Että tietysti voi olla, että joillain ihmisillä osa niistä moraalisista, mikä se foundation on suomeksi, niin kuin pilari. Että, perusta. Että osa niistä ei välttämättä niin kuin puhuttele ollenkaan joitain ihmisiä, mutta onko uskottavaa, että olisi joitain ihmisiä, joilla on pelkästään vaan ainoa arvo, mikä koskettaa, on se yksilönvapaus? No siis libertaarit on semmoinen poikkeus, että siis libertaarit on kaikista näistä poliittisista ryhmistä, ne on kaikista rationaalisempia, koska niillä on niin, niillä on niin ne tunne reaktiot on niin olemattomat, että niiden on helppo olla äärimmäisen analyyttisiä ja rationaalisia, mutta se ei tarkoita sitä, että ne on aina oikeassa. Mutta ne vaan, se niiden niinku luontainen järkeilymalli on kaikista rationaalisin siinä niinku sanan just kaikista tieteellisimmässä merkityksessä. Johtaako rationalismin libertarismiin? Mut ei koska siinä on justiin se, että koska libertaari järkeilee sieltä omasta näkökulmastaan, niin se ei pysty luomaan hyvää maailmaa ihmisille, jotka ei jaa sit niitä samoja lähtökohtia. Koska jos vähän niin kuin justiin, että jos ateistit saisi nyt päättää, minkälainen maailma on kaikille maailman uskovaisille, niin ei niillä uskovaisilla varmaan olisi kovin kivaa. You know? Et niin kuin sama asia, että jos libertaarit saisi nyt päättää, mitä poliittinen elämä on niin kuin kaikille muille, niin libertaareilla olisi varmasti kivaa, mutta ei muilla tietenkään. Tuo tuntuu tosi paksulta väitteeltä, että ne on rationaalisempia kuin muut. No niin siis se on silleen vähän niin kuin hankala sanoa, tai siis, että tuohon on helppo laittaa semmoisia merkityksiä, mitä siinä ei ole. Että kun rationaalisuus ei tarkoita missään nimessä sitä, että se on aina oikeassa, vaan se on vaan semmoinen niin kuin kognitiivinen tyyli järkeillä analyyttisesti. Et esimerkiksi vaikkapa Mao Zedong, hänen suuri harppauksensa, joka tappoi ties kuin monta 100 miljoonaa ihmistä, niin se oli tämmöistä naivia rationalismia, missä järkeiltiin hyvin analyyttisesti, että uskonto on paskaa, epärationaalista ja tiedät sä, kaikkien pitää olla tasa-arvoisia ja tehtiin tämmöisiä niin kuin tosi rationaalisesti tämmöisiä tiettyjä premissejä ja sitten toteutettiin ne ja kaikki meni aivan pipariksi, niin kuin me tiedetään. Kuinka helposti libertarismissa on kyse naivista rationalismista? Tietysti tämän nyt voi kysyä kaikista ismeistä, mutta jotka niin kuin niin sanotusti pyrkii järkeen, mutta... No siis libertarismi on ihan niin kuin mikä tahansa poliittinen suuntaus, että siellä on kaikki ihmiset, jotka kerääntyy tämmöisen saman lipun alle ja ajattelee samalla tavalla, niin ne on hulluja. Siis silleen niin kuin epistemologisesti ne biasoituu niin pahasti siinä omassa kaikukammiossa, että sä et voi käyttää niitä minkäännäköisenä niin kuin suuntaviittana siitä, että mikä on oikein ja mikä väärin, vaan että sun pitää ottaa semmoinen niin kuin laajempi otanta erilaisista ajatussuuntauksista, jotta ne alkaa niin kuin paikkaamaan niitä omia blindspotteja. Mä oon mieltänyt itse, että
just sellaiset perspektiivit kuin vaikka libertarismi tai anarkismi on hirveän hyödyllisiä siitä, että ne artikuloivat jonkun yhden niin kuin katsantokannan tietyllä tavalla selkeästi, että kun painotetaan yhtä arvoa tosi paljon muiden arvojen yli, niin että sitä kautta pystyy katsomaan yhteiskuntaa jostain erilaisesta perspektiivistä, kun itse nyt on ehkä niin kuin, en tiedä miten poliittisesti itseäni kuvailisin, mutta niin kuin hyvin moniarvoinen sillä tavalla, että joku yksilönvapaus ei ole vaikka ainoa arvo, mutta että mä koen aina tosi hyödylliseksi työkaluiksi niin kuin kokonaiskuvan hahmottamiseen. Ja sen takia on mun mielestä myös hyvä, että on ikään kuin esimerkiksi vaikka semmoisia änkyrälibertaareja, jotka niin kuin pitää viimeisen asti kiinni siitä niin kuin yksilönvapauden ajatuksesta. Siis joo, kyllä niin kuin, kun siis se, mitä jotenkin mun mielestä tarpeeksi ajatella on se, että meitä on hirveän erilaisia ihmisiä. Me halutaan, että tämä maailma on hyvä meille kaikille, eikö vaan? Niin kuin, ei toisen ihmisen tarpeet ole jotenkin epäolennaisemmat kuin toisen ihmisen tarpeet. Niin mä oon lukenut esimerkiksi vaikka Ayn Randin Atlas Shrugged, mikä on tämmöinen niin kuin libertarismin merkkiteos. Mutta sitten mä oon myös lukenut Kommunistisen manifestin, no, mikä on niin kuin kommunistien merkkiteos. Ja Hitlerin Mein Kampfin, mikä on no, natsien merkkiteos. Ja kaikki nämä on niin kuin paljastanut jotain ihmisyydestä. Että mä oon ollut silleen, että wow. Mä ymmärrän nyt niitä ihmisiä, jotka muodostaa tämän yhteiskunnan niin paremmin ja syvällisemmin. Että niin kuin, että jos mä just ajattelen, siis mä haluaisin, että kaikilla olisi mahdollisimman hyvä olla. Ja että me päästäisiin jonkinlaiseen kompromissiin. Ja niin kuin, just vähän niin kuin puhuttiin niistä safe spaceista, niin en mä välttämättä allekirjoita sitä, että jonkun pitäisi, tai mun mielestä ei ole vaikka järkevää, että jos joku lukee jotain koulukirjaa ja sitten siellä ei ole trigger warningia ja sitten se, tiedät sä, menee siitä pipariksi ja sitten se haluaa safe spacea, missä joku silittää häntä, niin ei se ole välttämättä mun kuppiteetä. Mä en ole ehkä sellainen ihminen, mutta jos joku oikeasti menee ihan rikki ja se kaipaa apua, Niin totta kai mä haluan, että sillä on niin hyvä olla. Vaikka mä oon jotenkin silleen, vaikka ei se mun mielestä ole jotenkin maailman niin kuin järkevintä jollain tavalla, se ei niin kuin sovi mun ajatteluun. Niin ihan samalla tavalla niin kuin, mun mielestä kommunismi on ihan jäätävä niin kuin ideologinen syöpä. Mutta kyllä mä haluan, että kaikki kommunisteilla on mahdollisimman hyvä olla. Ja, niin kuin, ja että me löydettäisiin joku tapa, miten heidän ei tarvitsisi jotenkin kokee elävänsä niin huonossa maailmassa. Kommunismista tulee mieleen myös, että sullahan on tavallaan semmoisia tavoitteita, jotka on hyvin yhtäläisiä niin kuin myös kommunistien kanssa, mutta sitten ne niin kuin keinot niiden tavoitteiden aktualisoimiseksi ei niin kuin kolise sulle. Niin, siis se niin kuin, mä just kommentoin itse asiassa kaverille, puhuttiin tästä samasta aiheesta. Mä olin silleen, että on loppujen lopuksi aika yksinkertaista. Että jos sä luet kommunisteja, niin niiden järkeily on deontologista. Mä voin kääntää tuon sanan ihan kohta. Ja sit jos sä luet vaikkapa muiden vaikka tämmöisten perussekatalousihmisten argumentteja, niin ne on yleensä utilitaristisia. Eli tää tarkoittaa sitä, että kommunistien mielestä joku asia on oikein tai väärin itsessään. Ja sitten markkinatalousihmisten, ne katsoo sitten niitä seurauksia, seurausetiikkaa tai näin. Että niin kuin kommunisti sanoo, että tämä on väärin, että joku joutuu olemaan pienellä palkalla jossain tehtaassa. Ja sitten markkinatalousihminen sanoo, että yhteiskunta hajoaa, jos emme tehdä näin. Ja huomaat sä, että ne ei niin puhu toisillensa ollenkaan. Se toinen kiinnittää huomiota siihen deontologiseen puoleen, että joku on itsessään väärin. Ja sitten se toinen puhuu siihen liittyen seurausetiikkaa, että minkälaisia hedelmiä hän haluaa. Että niin kuin, niin, mä oon utilitaristi, mä haluan tehdä mikä tahansa, mikä nyt vaan tekee ihmisistä onnellisia ja hyvinvoivia. Ja jos sen takia, niin
joku asia on välttämätöntä tällä hetkellä, mutta ei välttämättä tulevaisuudessa, kun teknologia kehittyy, niin se pitää vaan niin kuin hyväksyä. Tekee mieli vetää tähän, kun sanot, puhut tuosta, että mitä sä haluat, niin tällainen transhumanistinen ajatus siitä, että me ollaan letkujen päässä jossain koneessa, joka maksimoi meidän onnellisuuden ja hyvinvoinnin jatkuvasti ja loputtomasti kommentoi skenaariota. Me oltaisiin jossain letkuissa, mikä maksimoisi meidän onnellisuuden. Joo, aivokemiat on jatkuvasti täysin niin kuin nautinnon ja onnellisuuden kannalta optimaalisessa tilassa. Niin, tuohon on toki tunnepohjalta mä voin sanoa ihan suoraan, että toi tuntuu väärältä, että tässä maailmassa on pakko olla jotain muutakin kuin pelkkä niin kuin fyysinen, raaka, emotionaalinen nautinto. Mut hankala sanoa, että niin, toivottavasti me keksitään jotain niin kuin filosofisia ratkaisuja tuohon kysymykseen. Mutta sulla ei ole siihen mitään. Tai niin kuin mä mietin, että miten. Tavallaan mä ehkä itse lähestyn tuota kysymystä sillä tavalla, että mä mietin, että pelkkä niin kuin onnellisuus, koska onnellisuus. Tai toisaalta tuossa mä kyllä myös samastin ehkä liikaa onnellisuutta ja nautintoa, mutta että mä vielä ottaisin mukaan joku niin kuin merkityksellisyyden kokemuksen olennaisen juttun ihmiselämässä, johon liittyy se, että on ylämäki ja alamäki, että on kontrasteja, polariteetteja, että ei ole vaan jatkuvasti autuasta. Mutta sitten toisaalta mä en olisi valmis myöskään allekirjoittaa sitä, että pelkästään elämän merkityksellisyys on olennainen tekijä, koska kyllä varmaan joku ihan helvetin kärsimyksellinen elämä voi olla tosi merkityksellistä ja silti sitä pyrkii vähentää tarpeetonta kärsimystä. Mutta tavallaan jos miettii niin kuin laajemmin sitä, että mihin me niin kuin yhteiskuntana ja lajina pyritään, niin kuin mitä juttuja siinä täytyisi tavallaan olla mukana niissä päämäärissä, että mikä on oikeasti parempaa elämää. Niin kuin hyvä elämä tuntuu olevan sellaista, jos on jonkin verran kärsimystä. On vaikea määritellä, että minkä verran. Niin, siis me, jos me katsotaan niin kuin sisälle tai meidän niin kuin mieleen, niin kyllä me aika nopeasti huomataan, että jos me katsotaan ihmisiä, vaikka kirjailijoita, niin kirjailijathan sanoo, että ei se ole niinku kivaa hommaa ottaa se kirjoituskone, mennä jonnekin mökkiin, missä ei ole telkkaria tai tietokonetta, olla siellä 3 kuukautta ja pakottaa itse se kirjoittaa joka päivä monta tuntia. Ja se on niinku kiva, mutta se on jollain tavalla merkityksellistä. Ja kans se, että jos me tehdään, jos sulla on vaikka joku perhe ja sä meet töihin ja sä mietit silleen, että mun perhe tarvii mua, mä rakastan niitä ja mä haluan tehdä asioita niiden hyväksi. Niin et sä välttämättä nauti joka tunnista siellä töissä, mutta sekin on merkityksellistä. Et niinku, mä uskon kyllä, että se merkityksellisyyden kokemus, se on niinku paljon isompi. Se on se juttu, mitä mä pitäisi katsoa. Koska se, että onko meillä nyt kivaa vai eikö meillä nyt ole kivaa, niin sehän on vaan semmoinen niin kuin välitön kurssinohjaaja, joka sanoo meille, joka antaa meille niin kuin tämmöisiä välittömiä signaaleja tästä hetkestä. Kun sitten se, että koetaanko me meidän elämä niin kuin isossa mittakaavassa merkitykselliseksi tärkeäksi, niin se on ihan eri asia. Ei se ole semmoinen tunne, missä sä vellot koko aika. Vaan se on vaan se semmoinen tunne, mikä saa sut nousee aamulla sängystä. Niin voisiko ajatella, että se mihin on pyrittävä on just niin kuin elämä, jossa on, tai sellainen yhteiskunta, joka tukee sellaista elämää, jossa on sopivassa sekoitussuhteessa merkityksellisyyttä, onnellisuutta, mahdollista lajityypilliseen käyttäytymiseen, mahdollisuutta niin kuin yksilö, niin kuin, miten voisi sanoa, yksilötyypilliseen käyttäytymiseen, ja joka on myös
linjassa ekologisten realiteettien kanssa. Ehkä jostain tällaisesta suunnasta mä voisin niin kuin lähteä hakea sitä, että mihin mä pyrin. Siis toi on hyvä kiteytys. Siis monesti mä annan semmoisen esimerkin tuosta, että esimerkiksi jos sä oot vaikka salilla, niin sehän on niin kuin äärimmäisen kivuliasta se kokemus. Että jos sä vaikka vedät jotain jalkaprässiä, niin siinähän niin kuin siinä mennään oksentaa ja itkee ja kaikkea. Ja jos sä olisit jossain sairaalan sängyssä ja sä kokisit noin samat asiat, niin sä et haluaisi elää. Mut kun sä koet ne siellä salilla ja sä oot freimannut ne sun mielessä merkityksellisiksi kokemuksiksi, niin se onkin hyvä asia. Et siinä on jostain, just niin kuin sä sanoit, niin se on se semmoinen iso kuva ja ne semmoiset realiteetit, mitkä on se, mitä mun mielestä pitäisi kanssa katsoa. Mä olen lukenut tässä Viktor Franklin Ihmisyyden rajoilla, Man's Search for Meaning. Joo, maailman paras kirja. Kirjaa, niinkö? Yksi parhaimmista. Joo, se on kyllä todella hieno. Ja siinähän Franklin kirja siis kertoo keskitysleirin niin kuin arjesta ja siitä, miten ne ihmiset diilasi sen kanssa. Ja se Franklin yksi keskeinen oivallus, jonka niin kuin pohjalta se myös perusti tämän oman terapeuttisen lähestymistapansa, on just se, että ne selviytyy täysin sietämättömistä olosuhteista, jotka pystyy rakentamaan kuin semmoisen narratiivin, että se näyttäytyy mielekkäänä. Että ne on menossa jotain kohti, että vaikka nyt tämä on niin, niin paskaa kuin mikään voi olla, tämä on niin kuin täys helvetti, tämä niin kuin maanpäällinen helvetti tämä paikka, niin mä oon menossa johonkin. Mulla on jotain ihmisiä, joita varten mä teen tätä. Mulla on joku niin kuin visio siitä, että mitä mä teen. Joo, se jopa tietyllä tavalla mä oon välillä miettinyt, että tai niin kuin, että jotenkin semmoiset hetket, kun mä oon itse jotenkin kokenut olevani ilman sitä niin kuin merkityksellisyyden kokemusta, että on just ollut semmoisia niin kuin masentuneita olotiloja, niin ne on enemmänkin liittynyt just siihen, että asiat on, mulla on liian hyvä olla, tiedätkö? Että mulla on joku kauppa, mistä mä vaan menen hakemaan ruokaa ja kukaan mun ystävistä ei tarvitse mua, koska niillä on kanssa se kauppa, mistä ne saa niin kuin ruokaa käytännössä ilmaiseksi, kun rahaa vaan tulee tilille ilman mitään ja jotenkin kaikki on niin saatana helppoa, kukaan ei tarvii ketään mihinkään, niin siitä niin kuin masentuu. Et tietyllä tavalla se, että et me halutaan niitä ongelmia ja vaikeuksia, koska ne on niin kuin ne, mitkä saa meidät hakea turvaa toisistamme. Ja me ollaan, me saadaan toisistamme. Niin kuin tosi iso osa siitä merkityksestä, mikä tässä niin kuin elämässä on tosi olennaista. Vittu, että elämästä tulisi hyvää, jos alienit tulisi ja hyökkäisi. Mm. Se niin kuin yhdistäisi meidät. Ehkä samalla tavalla voi ajatella, että Tsägällä, mä en tiedä, onko ilmastonmuutos liian hidas siihen. Että sen niin kuin vaikutukset realisoituu liian hitaasti, jotta se ehtisi yhdistää ihmisiä. Mä mietin, niin kuin, että ekologinen kriisi tai meidän talousjärjestelmän kriisi tai ylipäätään niin kuin nykyihmisen merkityskriisi, että ne voisi olla sellaisia juttuja, jotka voisi yhdistää meitä sen takia, että siinä olisi jotain, minkä vuoksi me voidaan kamppailla niin kuin kohti tavoitteita, joita me yhdessä allekirjoitetaan. Et kun miettii sitä just, että mitä se tekee jollekin, tuntuu tosi vaikea sanoa sana kansakunta. Se on musta jotenkin, niin kuin, siihen liittyy jotain tosi niin kuin inhottavia konnotaatioita. Että miten kansakunnat on tullut yhteen, kun niillä on ollut joku yhteinen vihollinen. Tai mitä tälläkin hetkellä erilaiset ryhmät kokee yhteenkuuluvuuden tunnetta, kun niillä on yhteinen vihollinen. Voisiko meidän yhteinen vihollinen olla joku, niin kuin, tavallaan just miettii vaikka näitä ekologisia kysymyksiä, että voiko meidän yhteinen vihollinen olla se, joka meidän sisällä on kaikissa, joka aiheuttaa sen, että me rakennetaan sellainen maailma, jossa me ollaan keskellä ekologista kriisiä tai sellainen yhteiskunta. No ainakin se yhteisen vihollisen pitäisi olla semmoinen, että se vetoo niihin kaikkien ihmisten moraalisiin perustuksiin. Hmm. Että se pitäisi olla semmoinen niin kuin tosi,
että jos niitä makureseptoreita ajatellaan, niin tosi maukas. Niin kuin monella tavalla maukas yhteinen vihollinen. Ja sitten kans, niin toi kasvihuoneilmiön ongelmahan on vähän se, että koska se on niin abstrakti asia, me ei oikein pystytä ihmisinä, me ei oteta tosissamme abstrakteja asioita. Vähän niin kuin joku syöpä, sydän- ja verisuoniongelmat, tämmöiset asiat on niin kuin länsimaissa kaikista pahimpia tappajia. Mutta meitä kaikki kiinnostaa vaan terrorismi tai kouluampumiset, koska nämä henkilöityy. Niin sen pitäisi olla moraalisesti maukas ja sen pitäisi henkilöityä semmoisella tavalla sekä sen vihollisen että niiden uhrien pitäisi henkilöityä meidän mielessä sillä tavalla, että se tuntuu konkreettiselta. Niin tavallaan niin kuin musta useimmissa kriiseissä, joiden keskellä me tällä hetkellä ollaan, niin paljon siitä, että kyetäänkö me reagoimaan niihin, niin paljon on kiinni siitä, että saadaanko me kudottua sellaisia narratiiveja, jotka on inklusiivisia monenlaisille ihmisille, jotka näyttää toiveikkailta, jotka tarjoaa jotain mielekkäistä strategioita mennä eteenpäin, jotka on tarpeeksi lähellä myös ihmisten arkea. Tulee mieleen myös niin kuin tosta ilmastonmuutokseen liittyen yksi mun lemppariajattelijoista, Charles Eisenstein, kirjoitti semmoisen tekstin, olisiko se ollut Against CO2 Reductionism, että se puhui just siitä, että jos vaan puhutaan jostain hiilidioksidimääristä, niin vaikka kuinka näytettäisiin taulukoita ja tilastoja, niin se ei niin kuin suurta osaa ihmisistä kosketa. Ja niin kuin, että meidän täytyisi löytää keinoja niin kuin ylipäätään ekologisten kysymysten suhteen, niin tuoda se tosi iholle, että mitä nämä realiteetit on, miten niin kuin, mä en tiedä, me ollaan niin kuin täällä Suomessa aika suojattuja sieltä, mutta monessa maassa esimerkiksi ihmisiä varmaan voisi koskettaa niin kuin sitä kautta, että hei, nämä sun lapsuuden maisemat on nyt on niin kuin tuhoutumassa tämän niin kuin muutoksen seurauksena. Ja, niin kuin, ja tähän niin kuin Eisensteinin ajatukseen liittyen yksi, mitä mä oon itse miettinyt myös on, että, ja jota mä oon myös siitä konkretisoinut, että mun mielestä on tosi voimauttavaa surra sitä, mitä me ollaan tehty. Ja mä oon miettinyt sitä, että minkälaisia jotain kollektiivisia sessioita meillä voisi olla sille, että surraan yhdessä sitä, miten perseelle me ollaan päästetty asiat menee, mutta ei silleen, että voivotella, tai että siitä seuraa se, että vaan voivotella ja masennuta ja ei tehdä mitään enää asioiden muuttamiseksi, vaan enemmän silleen, että hyväksytään se tilanne entistä syvemmin ottamalla siihen emotionaalinen kontakti. Vähän samalla tavalla mä oon esimerkiksi katsonut jotain meidän eläintuotantoon liittyviä videoita, jotka paljastaa jotain siitä, että minkälaista arki voi olla meidän eläintuotannossa. Mä oon katsonut niitä laskien omat suojaukseni sillä tavalla, että ne oikeasti koskettaa mua syvällä, että mä saatan itkeä ja katsoa sellaista sen takia, tai että mä menen siihen tilanteeseen, jotta mä vaikuttuisin. Tai että mä katson välillä jotain uutiskuvia kärsivistä ihmisistä, jotta mä vaikuttuisin. Että se ei olisi pelkästään älyllistä ymmärrystä. Joo, siis musta, mä kanssa joskus päätin justiin, että se tuntui järkevältä, että mun pitää nyt katsoa semmoinen slaughterhouse-pätkä, että mitä eläimillä oikeasti tehdään. Ja jos mä en pysty katsoa sitä, niin mulla ei ole vaan niinku oikeutta enää tukea sitä toimintaa ja ostaa jauhelihaa kaupasta. Ja sit, jos se on mun mielestä ihan ok, niin sit kai mä voin tehdä sitä. Niin sit mä vaan huomasin, että tämähän on ihan hirveetä. Että on mennyt aika kaksinaismoralistinen, jos mä oon silleen, että tää on ihan hirveetä, viekää se pois, mutta tässä on rahaa, että te voitte tehdä sitä vähän lisää. You know. Kyllä mä samaistun tohon. Tuo on silleen vaikea kysymys, koska on loputon määrä asioita, joista luopuminen me voitaisiin perustella moraalisesti oikeaksi, mikäli me vaan kaivettaisiin, että mitä kaikki impakteja niillä on asioilla, joita me tehdään. Ja sitten tavallaan mä itse mielän sen niin, että tämä on toisaalta myös mun kaksinaismoralismin rationalisointi, koska mä esimerkiksi ehdottomasti itse käytän, vaikka mun painotus on siinä, että mä pyrin esimerkiksi painottaa vegetuotteita, mä pyrin painottaa jotain. Musta on kiva, jos mä saan riistaa
No en mä kauheasti kyllä myöskään ostaa jotain tehdastuotettua lihaa, mutta mä käytän maitotuotteita esimerkiksi aika paljon. Niin mä oon joutunut myös myöntää sen, että kaikki muut selitykset on mun mielestä enemmän perseestä kuin se, että mä vaan oon kaksinaismoralistinen ja että mä vaan oon välinpitämätön. Ja jotenkin tämän realiteetin kanssa, mä uskon, että tämä sama pätee suuren osan ihmisistä, ja me tarvitaan myös tietyllä tavalla välinpitämättömyyttä, koska liikamäärä tietoa kärsimyksestä musertaa meidät sillä seurauksella, että me ei voida enää toimia, mutta oikea määrä tietoa siitä, mitä impakteja meidän tekemisillä on se määrä ja se sellainen kontekstualisointi, joka saa meidät toimia, tekee joitain valintoja. Me ei rikkouduta sen paineen alla. Niin. Ja tuntuu, että itsellä, että mitä enemmän on kokenut olevansa balanssissa omassa elämässään, niin sitä enemmän pystyy ottaa myös jotain yhteistä kärsimystä kannettavaksi. Ja esimerkiksi sellaiset jutut, että ottaa emotionaalista kontaktia siihen, että mitä paskaa me tuotetaan meidän teoilla, niin on hyvä asia. Mutta et tässäkin on se tavallaan, mulla tulee taas mieleen se safe space, että kyllä me tarvitaan myös tietyllä tavalla jotain sellaista niin kuin, miksi sitä voisi kutsua? Joku semmoinen niin kuin pumpulitila, jossa realiteetit ei vaan paina. Mutta tavallaan, että jos me halutaan jotain laajempia muutoksia yhdessä edesauttaa tässä yhteiskunnassa, niin se jollain tavalla vaatii sitä, että me myös hyväksytään lähtökohdaksi se, että ihmiset on hirveän kaksinaismoralistisia. Ja meidän täytyy siitä huolimatta, meidän täytyy diilata sen kanssa ja luoda sellaisia polkuja, joita me kaksinaismoralistit voidaan kulkea sellaiseen suuntaan, joka on kestävä. Joo, jungilaisuudessa on niin kuin puhutaan oman varjon integroimisesta, että meillä on kaikilla meidän oma varjo, mikä sisältää niin kuin ne on osa meitä, mutta siellä on sellaisia asioita, mitä me ei haluta hyväksyä itsessämme. Ja sitten kun me ei haluta hyväksyä sitä meidän varjoa, niitä kaikki ikäviä, ei niin poliittisesti korrekteja, mukavia asioita. Sitten kun me aletaan leikkiä, että sitä ei ole, niin se johtaa kaikenlaiseen niin kuin ongelmaan. Siis ei ole mukava elää, kun pitää koko aika esittää jotain ja salata jotain ja olla sodassa itsensä kanssa. Niin vasta sitten, kun me integroidaan, että mä oon oikeasti aika kaksinaismoralistinen ja epärationaalinen ja mä en aina välitä ihmisistä ihan niin paljon kuin mun pitäisi. Ja kun me hyväksytään nämä asiat, niin meistä tulee paljon kypsempiä ja parempia ihmisiä, koska me pystytään sitten niinku toimimaan semmoisella selkeällä pelikentällä. Joo, kyllä mä koen itse, että mun mielestä toi Jungin varjon käsite on yksi käyttökelpoisimpia käsitteitä, mitä ihminen on keksinyt. Ja just jos mä mietin omaa elämääni, niin oman ahneuden havainnointi on ollut tosi tervehdyttävää ja auttanut mua ymmärtää paremmin itteni ja auttanut mua ymmärtää paremmin maailmaa, sitä tilannetta, missä me ollaan. Oman väkivaltaisuuden hyväksyminen, niin kuin se, että on väkivaltaisia impulsseja. Mä oon esimerkiksi katusoittaessa, on niin kuin yli vuosikymmenen ajan katusoittanut, ja siinä on tullut monia tilanteita, joissa on päässyt havainnoimaan sitä omaa aggressiota tai omaa väkivaltaisuuttaan silleen, että ei ole kauhean monia tilanteita, joissa se olisi eskaloitunut silleen, että mä olisin tehnyt jotain, mitä mä oon katunut, mutta ihan vaan sekin, että joku tulee päälle, ja mä vaikka tönäsen sitä, niin pistää niin kuin, ja se herättää semmoisen eläimellisen, tulee semmoinen niin kuin, tekisi mieli jatkaa siitä. Ja kyllä mä esimerkiksi tunnistan ihan selkeästi, niin kuin, että joskus on vaikka semmoisia väkivaltafantasioita, että tekisi mieli hakata joku ihan tohjoksi tai jotain tällaista näin. Ja kyllä mä esimerkiksi on niin kuin suurin osa ihmisistä fantasioi murhaamisesta. Epäilemättä. Mä oon miettinyt joskus niin kuin yhdestä mun hyvästä ystävästä, että minkälaiset askeleet niin kuin vois niin kuin toimia, jos mä haluaisin murhata sen. Ja sitten niin kuin miettinyt, että mitä siitä seuraisi. Todennut myös niin kuin älyllisesti, että siitä jäisi kiinni ja se olisi siinäkin mielessä huono, mutta niin kuin se, että kyse ei ollut siitä, että mä emotionaalisesti tai että mulla olisi joku ajatus siitä, että nyt mä haluan murhata mun ystävän, vaan niin kuin käynyt vaan sen ajatuksen läpi. Ja niin kuin ylipäänsä se, että miten pimeitä ajatuksia pystytään
niin kuin pyörittelemään sisällämme. Suurin osa kammottavista teoista, joita ihmiset tekee, niin mä vaan uskon, että meillä on se potentiaali niihin kammottaviin tekoihin sisällä, ja se, että me ei olla tehty niitä tekoja, niin on tosi paljon seurausta siitä, että meillä on vaan sellaiset olosuhteet, jotka tukee meitä siihen, että me ei tehdä sellaisia tekoja. Mutta mä mietin, että just toi, mä mainitsin tuon katusoittojutun, niin esimerkiksi kerran mä tönäsin yhtä äijää, joka oli vitun kännissä, joka muistaakseni oli sylkenyt mun tavaroiden päälle. Ja se äijä kaatui ja löi päänsä niin kuin katuun. Ja se oli ihan vitu hajottava hetki. Että mä tavallaan näen, että se, että mä tönäsin sitä, oli tosi ymmärrettävää. Se, että mä siirsin sen kauemmas, oli tosi ok. Mutta se, että mä tönäsin sitä niin, että sen pää osui katuun, ei vitussakaan ollut ok. Mm. Niin kuin, vaikka hän oli käyttäytynyt tosi törkeästi mua kohtaan. Ja mä olen ollut ihan helvetin kiitollinen siitä, että siinä ei käynyt pahemmin. Ja se pisti mua tosi paljon miettimään sitä, että minkä verran mä käytän voimaa erilaisissa tilanteissa. Ja just se voimankäyttö, niin kuin, että mikä on tarpeellinen määrä voimankäyttöä. Katusoitto on tosi hyvä duuni siinä, että siinä tulee noita tilanteita, jossa voi miettiä omia rajoja ja sitä, että minkälaisilla keinoilla niitä ylläpitää. Mutta et myös se, että sit kun tarpeellisesti puolustaa itseään, niin sitten iskee se eläinmoodi päälle. Niin sitten sitä tavallaan pystyy näkemään, että miten ihmiset menee johonkin niin kuin tosi vihan täyteiseen tilaan tai muuta niin kuin erilaisissa olosuhteissa. Tästä, paitsi jos sulla on tähän suoraan joku kommentoitava. Vapaa tahto. Se mun mielestä toi on hyvä. Kytkeytyy hyvin tähän näin, kun mä jo toin esiin ton olosuhteiden vaikutuksen siihen, että miten ihmiset valitsee toimia. Mitä tuumit vapaasta tahdosta? Tuumin paljon. Ja pidetäänkö supernopea WC-tauko, niin sit mä kerron. Selvä. Mä voin jäädä tähän pitää monologia. Okei, okay, yes. Mullakin on itse asiassa kusihätä, mutta mä luulen, että mä silti vaan sinnittelen sen läpi. Mä oikeastaan odottanut tätä hetkeä, että tulee tilanne, jossa mulla ei ole vierasta, johon mä voin nojata, kun mä höpisen, mitä höpisenkin. Harkitsen ehkä edelleen sitä, että tällaiset WC-taukohetket pitäisi leikata pois, mutta sitten toisaalta mähän on nyt just tekemisissä sen kuolleen hiljaisuuden kanssa. Sen hetken kanssa, kun mä jäädyn, koska mä huomaan, että mulla ei välttämättä ole mitään suuntaa, mihin tää mun ajatuksen parsi seuraavaksi on menossa. Havainnoin vaan omaa mielen virtaani. Itse asiassa mä kerron tässä myös, että mulla on sellainen suunnitelma, että mikäli käy joskus niin, että mun tähän podcastiin suunnittelema kutsuma vieras joutuukin viime hetkellä peruuttamaan, enkä mä en saada ketään muuta vieraaksi, niin siinä tilanteessa mä varmaan tuun pitää monologijaksoja. Höpisen itsekseni. Mä en tiedä, miten se tulee menee, koska mä en ole tehnyt sellaista kauheasti. Mutta mä diggaan epämukavuusalueilla olemista. Mä koen sen tekevän hyvää, että mä joudun ehkä jopa kiusallisiin tilanteisiin. Mä mietin myös sitä, että tää tuntuu ihan sikahyvältä, että näille keskusteluille on näin paljon aikaa. Tähän mennessä nämä kaikki jaksot on ollut yli 2 tuntia. Ja mä näen nyt esimerkiksi, että mä voisin ihan hyvin, jos aikataulut sallisi, niin keskustella Rikun kanssa vaikka 3 tuntia tai vaikka 8 tuntia. Mutta ehkä sekin päivä tulee vielä, kun me saadaan tehtyä 8 tunnin mittainen podcast-jakso. Oliko hyvä pissa? Oli. Mä oon miettinyt viime aikoina, tai siis tunnustellut sitä, kun mä kusen. Niin sitä, mitä niinku kuseminen parhaimmillaan tuntuu koko kropassa. Se on niinku tosi kokonaisvaltainen tunne. Tuntee niinku päässä asti, kun se kusi alkaa virtaa sieltä pois. Mä en ole ehkä ihan päässä saakka kokenut, mutta laajasti. Kuseminen on tosi miellyttävää. Kiva, että sä pääsit toteuttaa tällaisen toimen tässä välissä. Hei, ei mitään. Kyllähän täällä on ihan kiva käydä pissaa. Mut me oltiin puhumassa vapaasta tahdosta. Vapaa tahto
se on ongelmallinen asia sen takia, että siinä on se sana vapaa. Kaikki, missä käytetään sanaa vapaa, on aivan jäätävän ongelmallisia asioita, koska se sana ei tarkoita mitään. Ja se tarkoittaa eri ihmisille eri asioita. Se on semmoinen niin kuin intuitio vapaudesta, koska sitä se loppujen lopuksi on. Se on pelkästään tunne vapaudesta. Et esimerkiksi niin kuin politiikassa kaikki puolueet aina haluaa ajaa vapautta, mutta ne haluaa ajaa sitä omaa ideaansa vapaudesta. Et esimerkiksi semmoinen klassinen kahtiajako on vapaus johonkin tai vapaus jostakin. Pitäisikö sulla olla vapaus niin kuin elää vaikkapa taloudellisesti turvallinen elämä, koska sitten se on pois jonkun vapaudesta pitää esimerkiksi niin kuin oma palkkansa, eikö vaan? Tässä niin kuin kahden ihmisen vapaus on, niin kuin, ei voi valita niin kuin, tai pakko ottaa jompikumpi. Ja samalla lailla, kun me mietitään vapaa tahtoa, niin mitä se edes olisi? Se on ainoastaan siitä, se on tunne. Se on sun pään sisällä kokemus siitä. Mutta käytännössä, niin jos me katsotaan aivoja, niin kyllähän me nyt nähdään, että asiat tapahtuu siellä mekanistisesti. Yksi asia johtaa toiseen ja sitten vaan tapahtuu se asia, mikä siellä on tapahtuakseen. Että eihän se silleen niin kuin, se ei ole niin kuin sattumanvarasta, vaan se on kuitenkin niin kuin loogista ja mekanistista. Usein ehkä arkikeskustelussa ihmiset saattaa tarkoittaa käytännössä puhuessaan vaikka vapaasta valinnasta niin sitä, että kukaan ei ole aktiivisesti estämässä sua tekemästä jotain valintaa. Mm. Niin, no siis siitä on hirveästi erilaisia, se on niin kuin epäselkeä sana. Että sen takia justiin se pitäisi aina, jos halutaan puhua mistään vapauteen liittyvästä, niin se pitäisi tosi niin kuin selkeästi rajata, että mistä me nyt oikeasti puhutaan. Jos me puhutaan siitä, että jos me puhutaan täysin autonomisista valinnoista, mm-hmm. voidaanko me puhua täysin autonomisista valinnoista? Ei, tietenkään. Tai siis... mikä on valinta? Kai mä sanoisin, että et siis valinta on tunnereaktio, että et on ihmisiä, joilla on on yksi lääketieteellinen tapaus yhdestä kaverista, jolla meni yksi tosi pieni alue, niin vahingoittui sen aivoissa. Hän oli täysin niin kuin, ihan niin kuin minä ja sinä. Hän pystyi järkeilemään ja olemaan ihan normaali. Ja niin kuin hänen rationaalisuudessa just ei ollut mitään vikaa. Mutta hän ei pystynyt enää tekemään minkäänlaisia päätöksiä. Että jos hänen piti vaikka sopia kellonaika hänen lääkärin kanssa, oli niin paljon kellonaikoja, että hän ei ikinä pystynyt valita oikeita kellonaikaa. Koska hänellä puuttui se tunnereaktio. Se semmoinen puhtaan irrationaalinen tunnereaktio. 10 on hyvä. Miksi 10? Miksi 11, tiedät se? Who knows? Mutta 10 on hyvä. Mitähän tällainen ihminen päätyykö se valitsee? No ei se päädy. Tästä päästään siihen, että me ei valita meidän ajatuksia. Että ajatukset vaan tulee. Mm-hmm. Niin kuin, mitä just hitto olisi pitänyt lukea uudelleen. Se yksi friendi just sanoi jotain siitä, että joku on heittänyt tällaisen ajatuksen, että samalla tavalla kuin haima erittää, ja nyt mä en muista, mitä se on, mitä haima erittää. Mitä insuliinia. Haima erittää? Insuliinia. Samalla tapaa kuin haima erittää insuliinia, niin aivot erittää ajatuksia. Ja niin kuin, että tällaisessa tilanteessa, jos on tyyppi, joka ei voi valita, niin sen päähän tulee kuitenkin kaikenlaisia erilaisia ajatuksia koko ajan. Eli niin tarkoittaako tuo sitä, että se esimerkiksi ei voi valita vaikka tehdä meditaatioharjoitusta, jossa se istuu alas ja havainnoissa sisäistä toimintaansa? No, mitä kaikkea tuo rajaa pois käytännössä? Siis mun mielestä ihmismieli on vähän niin kuin, sä oot käyttänyt YouTubea, sulla on se YouTube-video siinä auki,
Ja sitten sulla on se related videos siellä oikeassa reunassa. Niin todennäköisesti sä aina painat siitä sitä seuraavaa. Ja sä jäät semmoiseen tuntikausia YouTube-luuppiin, missä sä aina painat sieltä sitä seuraavaa videoa. Niin kai se nyt ehkä niinku... Kyllähän se nyt niinku kaikki tietää, että YouTubehan sen valinnan tekee siinä sun puolesta. Se tarjoaa sulle biljoonasta videosta siihen 5 videota. Ja sitten sä todennäköisesti painat sitä ylintä niistä. Et kyllähän se niin YouTube tekee enemmän niitä päätöksiä sun puolesta kuin sinä teet. Niin samalla lailla, jos samalla lailla meidän mieli toimii, et meille tulee ne related ajatukset, jotka pyörii tuossa meidän niin kuin, mielessä. Ja sitten me valitaan niistä 5 joku. Niin eihän se nyt ihan hirveän vapaata. Ja miten mä määrittelisin tänään ainakin valinnan, niin musta vaikuttaa siltä, että valinta on sitä, että sun mentaalisessa mahdollisuusavaruudessa on pyörinyt useita erilaisia vaihtoehtoja ja sit sä päädyt niistä johonkin. Ja se päätyminen ei ole mitään, mitä mä aktiivisesti teen, koska mun on mahdoton nähdä mitään erillistä muusta maailmasta, muusta systeemistä, erillistä toimijaa. Eli päätyminen niinku ikään kuin passiivisena tapahtumana. Mä vaan päädyn. Mun aivot pyörittelee erilaisia mahdollisuuksia. Mä päädyn johonkin. Ja mä oletan, että meillä on aika samanlainen... Mä en julista ehdottomasti, että ei voisi olla järkevästi määriteltävissä jotain sellaista asiaa kuin vapaa tahto siinä jonkun autonomisen valinnan kontekstissa, mutta mun on mahdoton tällä hetkellä löytää mitään narratiivia, joka saisi mut uskoa siihen, että olisi mitään erillistä itseä, mikä tekisi mitään erillisiä valintoja missään koskaan. No niin, buddhalainen näkökulma on se, että meidän mieli koostuu 5 eri kandhasta. Eli näitä on niin kuin ajatukset ja kokemukset ruumiissa ja näin. Ja ne yhdessä kommunikoi toisillensa ja tulee erilaisiin lopputuloksiin. Et just niin kuin tietyllä tavalla... Niin sä voit sanoa vaikka, että onko parlamentilla vapaa tahto tai jotain. Että niin kun sä ohitat silloin sen todellisuuden, että se ei ole ainoa tapa nähdä se parlamentti katsomalla sitä parlamenttia, vaan sä voit katsoa niitä ihmisiä ja niitä mekanismeja siellä sisällä. Et niin kun, tietyllä tavalla se on aina semmoinen fiktio, että millä tarkkuustasolla me halutaan katsoa. Että kyllä me niin kuin voidaan me juridisesti niin kuin vaikka jossain juridisessa kontekstissa määrittää, että Suomella pitää olla autonomia määrittää vaikka jotain sisäisiä lakejansa, mutta mikä se Suomi on? Mikä se Henry on? Niin voidaan niin kuin eriyttää se, että meillä on tai mä oon itse jäsentänyt sitä niin, että me ei olla syyllisiä meidän tekoihin, mutta me ollaan silti vastuussa. Eli käytännössä vastuu tarkoittaa, nyt tuolla taas tuli toi typerä asia, joka tuhosi mun kello, mutta ei se mitään, mulla on suunnilleen käsitys, missä me mennään. Että me ei olla niin kuin, me ei olla yksin nämä aiheutettu itseämme, eikä sitten myöskään sitä koko meidän niin kuin valintojen, kaikkien meidän valintojen muodostamaa kokonaisuutta, mutta me kannetaan ne seuraukset kuitenkin niistä teoista. Ja toi tuntuu myös jotenkin just jostain juridisesta näkökulmasta katsottuna mielekkäältä, mutta että tavallaan se syyllisyys, kun me päädytään tekemään tekoja, jotka vahingoittaa muita, niin tuntuu todella vaikealta mitenkään uskotella itselleen, että se voisi koskaan olla vaan jonkun ihmisen yksin aiheuttama asia. Miten, tai että vaikka joku ihminen täysissä järjissä valitsisi tappaa toisen ihmisen, niin mikä on tuottanut sen kyseisen ihmisen koko sen persoonallisuushistorian, joka on johtanut siihen, että se valinta on näyttäytynyt mielekkäänä? Niin siis kyllä meistä jokainen tekisi
ne samat virheet, jos me oikeasti oltaisiin niissä samoissa kengissä. Jos sä kokisit ne tunteet ja ne ajatukset ja ne motivaatiot, mitä se murhaaja on joutunut kokemaan, niin sä olisit se murhaaja. Ja jos sä olisit se murhaaja, niin se olisi täysin, sulla olisi mitään muuta vaihtoehtoa kuin tehdä se, mitä sä teet. En. Voisiko ajatella, että yksilötasolla rikoksen tekijälle tulee seurata rangaistus, mutta sille yhteisölle, joka on tuottanut sen rikoksen tekijän, tulisi seurata merkittävää itsereflektiota joka kerta? No nyt mun mielestä on taas tosi tärkeää, niin vähän samalla lailla kuin kommunistit puhuu deontologisesti ja markkina-ihmiset puhuu utilitaristisesti, niin taas määrittää, että kummas viitekehyksessä me puhutaan. Että onko joku asia oikein tai väärin sen itsensä takia vai sen takia, mitä se aiheuttaa. Että niin kuin esimerkiksi meidän laki, niin sen tehtävähän ei ole kostaa tai tasapainottaa mitään kosmista oikeudenmukaisuuden vaakaa, vaan se on työkalu, jonka tarkoitus on insentivoida suotavaa käyttäytymistä, ei suotavan käyttäytymisen kustannuksella. Et siinä kohtaa, kun me rankastaa jotain ihmistä, niin se on niin hävitty jo se peli. Ei sillä enää siinä kohtaa ole mitään merkitystä. Niin ne rangaistukset on niitä ihmisiä varten, jotka ei ole vielä tehnyt väärin, koska niihin ne voi vielä vaikuttaa. Ja sitten siinä kohtaa, kun me jotain rankastaan, niin se on semmoinen, että no ikävä, hoidetaan tämä nyt pois alta, että tämä pelotevaikutus pysyy. Mm. Niin kuin rationaalistahan se on katsoa tätä järjestelmää just niin kuin insentiivien kautta. Mm. Miten me saadaan luotua hyvä yhteiskunta, missä ihmiset toimii järkevillä tavoilla. Minkälaisia insentiivejä me halutaan niille antaa? Niin. Mä mietin niin kuin sitä, että meidän narratiiveissa on tosi tyypillistä vaan, että me nähdään rikoksen tekijä yksilönä ja irrallisena ehkä enemmän kuin olisi järkevää viisasta. Totta. Tai mä oon miettinyt sitä, että ylipäänsä kun on antisosiaalisia yksilöitä, jotka joissain tapauksissa pyrkii aktiivisesti toimimaan tavalla, joka vahingoittaa suoraan muita. Tai sitten toisaalta vaan yksilöitä, joita ei vittuakaan kiinnosta työskennellä minkään yhteisen asian eteen. Niin jos mä mietin syitä, niin kyllä mä katson sitä yhteisöä, joka tuottaa niitä. Eli mitä kertoo yhteisöstä se, että se tuottaa yksilöitä, joita ei kiinnosta sen yhteisön asiat? Niin, no siis siihen yhteisö vaikuttaa, mutta sitten toisaalta niin vangeista niin tosi suuri osa, oliko se 20-25%, niin ne on kliinisiä psykopaatteja. Ja sitten vielä isompi, oliko se joku 75%, niin kärsii antisosiaalinen persoonallisuushäiriö. Ja näähän on semmoisia asioita, mitkä liittyy sun omaan geneettiseen persoonallisuuskonfiguraatioon jossain määrin. Monet asiat niin kuin meidän persoonallisuudessa niin juontuu tiettyihin geeneihin. Et esimerkiksi puhuttiin vasemmisto-oikeisto, niin on todella, todella ennustettavissa kahdesta geneettisestä asiasta, että tuut sä olemaan vasemmistolainen vai oikeistolainen. Et siinä on se, että paljon sun aivot saa nautintoa uusista, oudoista, monimutkaisista kokemuksista. Ja sitten se, että kuinka herkät ne on rekisteröimään pelkoa. Niin pelkästään näitä kahta slideria kääntämällä, niin sä pystyt päättämään suuremmalla todennäköisyydellä, että onko joku vasemmistolainen vai oikeistolainen aikuisena, kuin se, että kasvaako se äärimmäisen vasemmistolaisessa perheessä tai äärimmäisen oikeistolaisessa perheessä. Niin samalla lailla
niin psykopatiaan liittyy ja todennäköisesti siihen persoonallisuushäiriöön liittyy kanssa niin tämmöisiä persoonallisuuspsykologisia, neurologisia komponentteja. Et niillä esimerkiksi on heikentynyt kyky kokea empatiaa ja niillä on tosi pinnallinen tunne-elämä ja ei niin kuin näin päin pois. Se on aina semmoinen, ympäristö vaikuttaa jonkun verran, mutta meillä ei kaikille käy myöskään sit niin kuin siinä geenilotossa mikään hyvä tuuri, että meille tulee aika niin kuin ongelmallisia persoonallisuuskonfiguraatioita, minkä kanssa on vaikea niin kuin elää. Niin tietyllä tavalla geenitkin voi mieltää ympäristönä siinä mielessä, että on muuttuja, jotka vaikuttaa siihen, että minkälainen geneettinen koodi kullekin yksilölle muodostuu. Mm. Se, mitä äidin elämässä tapahtuu raskauden aikana, niin varmasti niin kuin vaikuttaa, kun vielä otetaan huomioon kaikki niin kuin eksogeneettinen meininki. Hauska, että sä toit psykopatian esille, koska mä olisin niin kuin vienyt tämän keskustelun siihen. Mm-hmm. Puhun lisää psykopatiasta. No, se ei ole semmoinen aihe, mistä mä ihan niin kuin, mihin mä olisin jotenkin niin kuin pääsääntöisesti perehtynyt, mutta olen sitä jonkun verran miettinyt, mä olen psykopatiassa kiinnostanut, tai mä en oikein tiennyt, mitä mun pitäisi siitä ajatella. Kun, niin kuin mä sanoin, että 20-25% vangeista on psykopaatteja, mutta sitten taas toisaalta niin on paljon tämmöisiä niin kuin arvostettuja aloja, missä on suhteettoman suuri osuus psykopaatteja. Että just on kirurgeja tai johtajia tai tämmöisiä ihmisiä, koska psykopaateilla on kuitenkin, tai sanotaan, että jos ne on niin kuin alisuoriutuja psykopaatteja, niin ne joutuu vankilaan. Jos ne on ylisuoriutuja psykopaatteja, niin niistä tulee johtajia. Entäs keskisuoriutuja psykopaatit? Niin, ne voi myös sit integroituu ihan kaikille elämän tasoille, mutta siinä on justiin se, että niillä on semmoinen, että siitä sun niin kuin kylmyydestä, niin siitähän voi olla myös hyötyä yhteiskunnalle, että just niin kuin, että esimerkiksi, että kirurgilla on paljon vakaampi käsi, kun sen ei tarvii sympatisoida sen ihmisen kanssa, ketä se leikkaa, että kun se on vaan business as usual. Et jos olisi vaikka joku piirtäjä, niin jos sulla olisi hirveä paniikki koko aika, että tämä on hirveä, että jos mä epäonnistun, niin että se pystyisi piirtämään kunnolla. Niin se on jotenkin, että miten suhtautuu tähän psykopatiaan, että se voi olla joko tosi hyvä, tai siis todennäköisesti tosi huono, mutta siinä on myös mahdollisuus olla silleen niin kuin hyvä. Mm. Mä aloin miettiä, tai mä meinasin niin kuin esittää kysymyksen siitä, että miten meidän yhteiskunta voisi edesauttaa sitä, että ihmiset, joilla on psykopaattisia, no kaikilla on varmaan joitain psykopaattisia piirteitä, voiko näin sanoa, en tiedä, mutta se on siis jatkumo. Mm-hmm. Mutta että ihmisillä, joilla on huomattavan paljon psykopaattisia piirteitä, niin että ensinnäkin, että missä määrin yhteiskunta tällä hetkellä tukee sitä, että sellaiset ihmiset löytäisi sellaisia ammatteja tai fokuksen kohteita, jotka, joissa ne pääsisi palvelemaan jotain myönteisiä asioita, niin niiden persoonallisuuspiirteet. Ja toisaalta, että missä määrin semmoinen yhteiskunta voisi olla rakennettavissa. Ja sitten toisaalta mä aloin myös miettiä juttua, että mä en ole miettinyt aiemmin, että mitä sitten, kun automaatio korvaa esimerkiksi kirurgit, niin tuleeko entistä vaikeammaksi löytää sellaisia toimia, joita psykopaatit voi tehdä, jotka hyödyttäisi muitakin, vai löytyykö uusia? No sitä nyt tietysti on mahdoton ennustaa tässä vaiheessa. No kaikkihan me tullaan olemaan tosi kusessa. Se on myös totta. Kun koneet mullistaa tätä yhteiskuntaa niin nopeasti, että meillä on vaikeuksia pysyä perässä. Mutta sanotaan, että tämmöinen niin kapitalistinen yhteiskunta, niin sehän on ollut tosi hyvä just siinä, miten se on pystynyt niin kuin antaa psykopaateille jotain järkevää tekemistä. Et näin niin kuin, jos puhutaan tämmöisestä niin kuin luonnontilasta,
niin silloinhan psykopatian ainoa, silloinhan se ei ole tarjonnut minkäänlaista yhteisöllistä tarkoitusta, vaan silloin se rajoittava tekijä on ainoastaan ollut tällä niin kuin biologisella tasolla, niin vapaamatkustajuushan on aina se, mitä on tavoiteltavaa havitella. Tehdä itse mahdollisimman vähän ja ottaa muiden resursseja mahdollisimman paljon. Hmm. Mutta sitten kun me luodaan tämmöisiä tietokonemalleja, niin jos näitä vapaamatkustajia tai näitä psykopaatteja, jotka valehtelee ja manipuloi, joihin ei voi luottaa, jos niitä tulee enemmän kuin 5%, niin se romahtaa se koko systeemi. Koska jos se on monissa simulaatioissa 5% on semmoinen, jotain 5%, se on niin kuin kriittinen raja. Että jos 5% ihmisistä järjestää valehtelee, niin sä et voi luottaa kenenkään. Ne niin kuin pilaa sen koko järjestelmän ja se kaatuu. Mutta sitten sen sisällä, niin aina esimerkiksi niin kuin on arvioitu, että kaikissa populaatioissa on noin 1% psykopaatteja. Koska se on se semmoinen niin kuin määrä semmoisia valehtelevia vapaamatkustajia, mitä niin kuin populaatio pystyy ylläpitämään. Koska niillä yksilöillä on siihen motiivi, tai sillä niin kuin evoluutiolla on motiivi tuottaa niitä, mutta ei liikaa, koska sitten se kaatuu se systeemi. Hmm. Mietin, kun sä puhuit tuosta, että kapitalismi on tarjonnut psykopaateille ehkä erilaisia rooleja kuin menneissä yhteiskunnissa, mutta sitten toisaalta se on mahdollistanut myös sen, että meillä on voinut olla ihmisiä, joilla on rahaa ja valtaa ja jotka tekee päätöksiä, jotka on esimerkiksi ekologisessa mielessä täysin kestämättömiä. Niin, mä en tota laittaisi suoraan psykopaattien piikkiin, koska me ei tehdä yksin päätöksiä tässä maailmassa. Et samalla lailla niin kuin psykopaatitkin joutuu luoda suhteita, koalitioita, niillä on johtoryhmiä, joille ne on vastuussa ja pomoja ja ystäviä, että se psykopaatti ei voi yksin itse päättää, että nyt tiedät, että saastutetaan tämä meri. Niin tavallaan mä mietin sitä, että voiko olla niin, että ihmiset, jotka on häikäilemättömiä, mutta ei ole psykopaatteja, niin hyötyy siitä, että heillä on joku psykopaatti, joka tekee ne päätökset, joista he kaikki sitten saavat vaikka rahallista hyötyä, mutta tietysti kyllä tätä täytyy ajatella myös siitä kontekstista, että me tavalliset ihmiset hyödytään. Me pystytään jatkamaan niitä meidän kaksinaismoralistisia elintapoja niin kuin osittain siksi, että on sellaisia ihmisiä, jotka tekee meidän puolesta niitä likaisia päätöksiä. Ja tämän vuoksi täytyisikin, että me ei voida vaan fokusoitua yhteiskunnan kehittämisessä syyttämään jotain yhtä väestön osaa, vaan meidän täytyy funtsia kokonaisvaltaisesti sitä, että miten me luodaan sellaisia rakenteita, jotka ehkä niin kuin edesauttaa sitä, että ihmisten parhaat puolet pääsisi toteutumaan. Joo, siis sehän on niin kuin, se on semmoinen niin kuin tosi peri-inhimillinen tarve löytää joku ihminen tai joku ryhmä, joka näyttää samalta ja miettii, että mitäs jos me tapetaan noi, olisiko meillä sitten parempi olla, eiks vaan? Et just poltetaan noi tosta ja katsotaan auttoko. Mutta sehän ei niin kuin ole kauhean järkevä. Kyllähän sitä voi kokeilla, mutta yleensä se on aika likasta touhua. Tämä yksi Scott Alexander kirjoittaa, hän kutsuu niinku multipolar traps, eli nämä on niin kuin koordinaatio-ongelmia. Ne on ne, mitkä saa meidät tekemään typeriä asioita. Et jos meillä on semmoinen järjestelmä, missä sulla on, tai siis sä voit luoda semmoisen järjestelmän, missä kun kaikki toimijat toimii rationaalisesti omaa etuaan ajatellen, niin kaikki hävii. You know. Koska jos sä yrität toimia pyyteettömästi, niin sä häviit vaan paljon nopeampaa ja lujempaa ja enemmän. Eli esimerkki
on hän antoi monia niin kuin esimerkkejä, mutta vaikka kapitalismista tämmöinen esimerkki, että jos sulla on järvi, jossa sulla on jotain tehtaita siinä ympärillä, ja ne tuottaa jotain hyödykettä ihmisille, ja sitten joku niistä tehtaista tajuu, että jos mä dumppaan mun jätteet tähän järveen, niin mä saan tuotantokustannuksia alas, mä myyn halvemmalla ja mä voitan mun kilpailijat. Sitten se dumppaa jätteet sinne järveen ja yhtäkkiä ne kaikki muut firmat siinä ympärillä tajuu, että me ollaan myös konkurssiin ihan justiin. Niiden on pakko vastata siihen, että ne dumppaa kans sinne samaan järveen niiden jätteet, koska joko ne tekee sen tai sitten ainoa, joka myy enää yhtään mitään, on se, joka jo tekee sitä. Ja sitten se johtaa semmoiseen niin kuin race to the bottom kilpailupohjalle, että et kaikki vie tuotantokustannuksia alas, saastuttaa sitä järveä, kukaan ei halua tehdä sitä, mutta kaikkien on pakko tehdä se, koska tämä on niin kuin se todellisuus, missä toimitaan. Että tätä voidaan niin kuin kutsua järjestelmäksi, joka insentivoi tietynlaista käyttäytymistä. Ja tämä sama pätee sitten niin kuin tosi monilla niin kuin elämän osa-alueilla, missä jos me pystyttäisiin koordinoida jotenkin, jos me pystyttäisiin tehdä joku sopimus vaikka niiden kaikkien firmojen kanssa, että kukaan ei nyt heitä kamaa tuonne järveen. Me voidaan kilpailla ihan miten me halutaan, mutta älkää nyt jumalauta heittäkö kamaa tuonne järveen. Et esimerkiksi ne tulee vaikka joku ympäristötarkastaja, jolla on oikeus antaa remmiä kaikille, jotka heittää sinne mitään. Me saadaan näin ratkaistua se koordinaatio-ongelma ja sitten niin kun ihmiset pääsee toimii järjestelmänä tavalla, mikä ei ole tuhoisaa kaikille. Miten sä näet, että käytännössä tuohon esimerkiksi vastataan sille, että sitten se tuotanto siirtyy maihin, jossa valvonta ei ole niin tiukkaa? Et tietysti voidaan sanoa, että pitäisi olla globaali valvontajärjestelmä, mutta käytännössä se on aika vaikeaa. Miten sä näet, että vaikuttaako susta siltä, että jotkut lähestymistavat näiden ulkoishaittaongelmien ratkaisuun on varten otettavampi kuin toiset? Niin, siis nämä on niin komplekseja ongelmia, että et mun on hankala sanoa tuohon mitään muuta yleispätevää kuin se, että nämä ei ole semmoisia ongelmia, mitä ratkaistaan semmoisella niin kuin ideologisella paatoksella. Hmm. Että siinä pitää olla kyky kommunikoida, tehdä kompromisseja ja välillä valita niitä ei-täydellisiä vaihtoehtoja, kun ne on ne ainoat vaihtoehdot, mitä meillä on. Se vaatii semmoista tietynlaista niin kuin kylmähermosuutta ja avarakatseisuutta. Mennään ihan toisenlaisiin aiheisiin. Sä oot puhunut ja kirjoittanut sun psykedeelikokemusten vaikutuksista ja ylipäänsä niin kuin kokemuskertomuksen muistan lukeneeni. Haluaisitko kertoa jotain siitä, että minkälainen rooli tällä asialla on ollut sun elämässä? Miten se on vaikuttanut? No, niin paljon kuin mikään vaan on niin kuin voinut vaikuttaa. Sitä on niin kuin hankala sanoa, mutta ne on tarjonnut semmosia niin kuin tosi rankkoja kokemuksia, mitkä on jotenkin niin kuin mitkä on ollut aika, sanotaan, että ne on tarjonnut semmosia niin kuin isällisen haastavia kokemuksia, että ne on näyttänyt, että jumalauta, sä oot urpo tällä ja tällä ja tällä tavalla. Ja sitten kun sä oot tajunnut ja nähnyt sen tunnetasolla, että kuinka itsees täynnä ja jotenkin paskan tärkeä ja ajattelematon sä oot ollut. Että esimerkiksi niin kun yksi sienikokemus Thaimaassa, niin
jotenkin niin kuin mä tajusin, että kuinka paljon mä oon puhunut asioista ja esittänyt väitteitä ja jotenkin luullut, että mä tiedän ja ymmärrän kaikki jutut. Se oli todella rankka kokemus, kun mä vaan tajusin, että kuinka vähän mä oikeasti tiedän ja kuinka vähän kaikki tietää. Ja että niin kuin meidän pitäisi just vaan muistaa se, kuinka vähän me ymmärretään ja olla nöyriä. Ja sitten semmoinen ehkä niin kuin, sit henkilökohtaisesti semmoinen kaikista merkityksellisin kokemus mulla on ollut MDMAssa, että se tarjosi mulle jotenkin niin kuin semmoisen kontaktin niin kuin, että mistä tässä elämässä niin kuin oikeastaan voi olla kyse. Että täällä on jotain arvoja, jotka on tärkeitä itsessään. Että se jotenkin, tajus tunnetasolla sen, että kuinka herkkiä me ihmiset ollaan ja kuinka me halutaan vaan kuitenkin, me halutaan vaan olla onnellisia, me ei haluta pahaa kenellekään, me ollaan epävarmoja ja me halutaan vaan niinku rakkautta ja halutaan kokea olevamme turvassa, niin jotenkin niin kuin mun elämään tuli semmoinen niin kuin uusi ulottuvuus, mikä ei ollut vaan semmoista niin kuin, mikä ei ollut vaan semmoisia nörttimäisiä kaavioita, vaan jotain niin kuin todella inhimillistä, mikä musta oli puuttunut ennen sitä. Toi Sam Harris on kuvannut aika samanlaista kokemusta. Mä muistan, että se saattoi olla justi MDMA:n kanssa. Joo. Hän kuvaili hyvin samantyyppisesti ja sillä niin kuin kuvassa olevan vaikutuksia hänen elämänsä suuntaan. Joo, kyllä se oli mulle itse asiassa hauska, kun Sam Harris niin on semmoinen aika niin kuin nörtti, joka oli nuoruudessa lähtenyt Aasiaan ja kokeillut sitten teelejä ja löytänyt buddhalaisuuden ja näin. Niin mä muistan, kun mä luin sen kirjan, josta hän kertoi silloin, kun mä olin travelläämässä nuorena Aasiassa ja olin löytänyt deelit ja buddhalaisuuden. Ja mä olin niin ihan samassa tilanteessa kuin Sam Harris. Ja siinä oli kyllä semmoinen niin kuin isällinen yhteys tähän ihmiseen. Että hän on kyllä, meissä on paljon yhteistä. Joo, kyllä mä näen yhteyden ja digaan kuunnella kyllä kummankin ajatusparsia paljon. Ehkä tästä, kun mainitsit buddhalaisuuden, niin voi luontevasti mennä myös meditaatioon. Sä oot meditoinut aika kauan ja aika vakaasti. Olisikohan nyt joku 4 vuotta? Varmaan jotain sellaista. Niin, yleensä tunnin päivässä, tai varmaan alkuaikoina, niin ihan alussa varmaan joku 15 minuuttia, ja sitten jonnekin meni jonnekin puoleen tuntia, ja nyt silleen niin about tunnin päivässä yritän meditoida, että mä huomaan, että jotenkin on vaikea jotenkin olla läsnä ja huomioida asioita, jos se meditoi. Että sitä menee semmoiseen kummalliseen eläimelliseen autopilottiin, jossa sä vaan toteutat semmoisia ennalta koodattuja impulsseja ilman, että sä oikeastaan huomaat mitään. Ja yleensä se sitten vielä niin kuin ajaa mut sellaiseen emotionaalisesti tosi huonoon tilaan, jos on ollut joku syy, miksi mä en ole päässyt vaikka meditoimaan tai jotain. Että se on kyllä semmoinen juttu, mikä niin kuin pitää mut järjissäni. Miten sä rationalistin näkökulmasta kuvailisit siitä, että mistä meditaatiossa voisi olla ensisijaisesti kyse? Kyllä se on niin kuin pohjimmiltaan kyse just siitä, että
se, mitä me uskotaan, määrittää, miten me toimitaan ja mitä me tehdään. Eiks vaan? Et, koska sä tiedät, että toi lattia ei ole juoksuhiekkaa, niin sen kummemmin asiaa miettimättä, niin käytät sitä hyväksesi liikkumiseen. Ja kun sä koet, että joku asia tuottaa sulla vaikka onnea tai hyvinvointia, niin ei sua silleen tarvii siitä enää hirveästi vakuuttaa, että teet tätä. Niin samalla lailla, niin meditaatio on yksinkertaisesti sitä, että sä katot sun mieleen ja sä katot sitä hetkeä. Ja kun sä teet sitä tarpeeksi, niin sä näet, miten asiat vaikuttaa. Miten asiat vaikuttaa sun mieleen. Ja mistä eri asiat kumpuu. Mistä erilaiset tunteet kumpuu. Ja mihin ne johtaa. Ja tää muuttaa sit tosi fundamentaalisella tavalla sun prioriteetteja. Kun sä tajuut, että tämä asia ei tuotakaan mulle samanlaista onnea ja hyvinvointia, kun mä kuvittelin, että se tuottaa. Ja tämä taas onkin yllättävän tärkeä asia. Se vaan auttaa sua aktualisoimaan sun arvoja, jotka sulla oli koko ajan. Nyt alkaa olemaan viimeisten kysymysrykelmien aika. Tuntuu jo tässä vaiheessa siltä, että täytyy ottaa uusiksi. Ei toivottavasti kauhean pitkän ajan kuluttua, mutta kiire ei ole vielä lopettaa. Mutta mä haluaisin kysyä sulta muutamia sellaisia kysymyksiä, jotka on vähän niin kuin muodostunut mun sellaisiksi vakiokysymyksiksi, joita mä kysyn vierailta. Lähdetään vaikka siitä, että minkälaista asiat pelottaa sua? Ai niin kuin henkilökohtaisella tasolla vai jotenkin niin kuin yhteiskunnallisella tasolla? Sä voit päättää. Henkilökohtaisella tasolla mua varmaan pelottaa menettää yhteys mun ihmisyyteen, koska se on semmoinen asia, mitä pitää aktiivisesti kultivoida, että sitä vaan jotenkin, you know, ne hyvät asiat meidän sielussa, niin ne ei monesti pysy siellä ilman pientä auttamista. Niin mua pelottaa se, että mä menetän osia itsestäni, joita mä haluan menettää. Miten se käytännössä voisi tapahtua? No, justiin se, että vaikka sä oot ilkeä ihmisille, you know, että sä oot tarpeettoman ilkeä tai jotenkin pinnallinen tai lapsellinen tai että sä et ole vaan enää semmoinen positiivinen rakentava voima, mikä sä haluaisit olla. Niin sä oot puhunut tosta kiltteydestä muutenkin. Mitä sä oot tavallaan niinku, tai sä oot kirjoittanut sit sellaisissa konteksteissa, että jotkut tilanteet on saanut sut ehkä muistaa sen, että miten tärkeää on olla kiltti. Voiko näin sanoa? Niin, siis toi on kans, kun meillä on se tunnereaktio, meillä on aina tosi lähtökohtaisesti, niin me ei yleensä määritetä itseämme sen kautta, mikä on meille tärkeää ja mitä me rakastetaan, vaan me määritetään itseämme sen kautta, mikä on paskaa. Mä en pidä tosta ja mä haluan tuhota ton ja niin meiltä tulee just se semmoinen niin kuin semmoinen ehkä semmoinen epärakentava tuomitseminen tulee tosi luonnostaan. Mutta se ei kyllä niin kuin, se ei vaan, mä en ole ikinä törmännyt minkäänlaiseen tutkimusaineistoon sen puolesta, että mitään hyviä asioita saavutettaisiin uhkailemalla, satuttamalla ihmisiä.
vaan justiin niin kuin, että just että kun puhuttiin siitä rationaalisuudesta ja siitä, mitä se aktualisoi sun omia arvoja, niin esimerkiksi jos sä tutustut vaikka niin kuin sosiaalisiin tieteisiin ja löydät, että mä en pysty vakuuttaa ketään ihmistä mistään olemalla ilkeä sitä kohtaan, niin yhtäkkiä sä tajuutkin, että ahaa, mun luonnolliset impulssit pilkata kaikkia vääränlaisia ihmisiä, niin ne, jotka on enää, ne ei edes auta niitä mun omia arvoja, mitkä on levittää mulle tärkeitä arvoja eteenpäin. Niin silloin niin se vaan pitää muistella ja miettiä sitä, kunnes se menee jakeluun, että kaikki tämmöinen transformatiivisuus niin yleensä ottaen tulee semmoisista paikoista, missä ihmiset kokee, että niillä on turvallinen ja hyvä olla. Ja just niin kuin mä näin sen videon siitä kaverista, se musta mies, joka on Yhdysvalloissa, niin kääntänyt, oliko se yli 200 Ku Klux Klanin jäsentä niin kuin pois siitä valkoisen ylivallan kultista, vaan juttelemalla niille ja olemalla mukava tyyppi. Niin tämä kaveri on tehnyt varmasti enemmän sillä omalla kiltteydellään kuin yksikään tyyppi pilkkaamalla ihmisiä netissä. Minkälaiset asiat inspiroi Riku Soikkelia? Yleensä se, kun mä näen, että joku ihminen on jotenkin todella, todella niin kuin oma itsensä. Semmoinen, että se on inspiraatio siinä, kuinka se pystyy pitämään sen oman keskipisteensä. Että vaikka muualla on jotenkin sekavaa ja hankalaa, ja niin hänellä on ne omat arvot ja hän pystyy pitämään niitä kiinni sen paineen alaisuudessa. Kun mä näen semmoisen ihmisen, niin mä oon silleen, että mä haluan ton ihmisen mun elämää. Mihin suuntaan sä oot menossa? Missä sä saattaisit olla vaikka 5 vuoden päästä? Mä toivon, että mä oon koulussa 5 vuoden päästä. Että mä pääsen osallistumaan tieteen tekemiseen. Mikä koulu se voisi olla? No, yleensä mun ajattelu on tämmöisessä niin kuin psyka, filosofia, taloustiede ja vielä tämmöinen niin kuin käyttäytymistaloustiede yleensä ottaen. Et, niin kuin what makes people tick? Se on semmoinen asia, minkä ymmärryksen kartoittamiseen mä haluaisin osallistua myös niin kuin akademian sisältä. Missä haluaisit olla vanhana? Mitä sä toivot, että minkälaisia polkuja sä toivot, että sun elämä kulkee? Minne sä toivot, että sun elämä johdattaa sut? Vanhana mä toivon, että mulla olisi puutarha ja eläimiä ja perhe ehkä. Hieno vastaus. Mä katson vielä, oliko jotain, mitä mä haluaisin erityisesti kysyä. Joku semmoinen aihe, josta sä et vielä tiedä, mutta jos sä haluaisit tietää enemmän. No varmaan kaikki tämmöiset niin kuin tosi kovat luonnontieteet. Et mä oon niin paljon ollut näissä niin kuin sosiaalisissa tieteissä sisällä, että mulle on jäänyt sitten semmoisia aukkoja tämmöisiä niin kuin oikeasti kovia luonnontieteisiä. Mikä on, ei tarvitse nyt sanoa, että tämä on nyt se ensisijainen juttu, mutta joku juttu, joka toivoisit jäävän ihmisten mieleen liittyen siihen, että miten tulla, voiko nyt sitten sanoa, että rationaalisemmaksi ajattelijaksi? Teet täysin päinvastoin kuin mitä yleensä ihmiset tekee.
Et yleensä esimerkiksi ihmiset, sanotaan, että on hypoteettinen tilanne, missä sulla on vaikka Facebook-keskustelu ja siinä on kaksi eri puolta, niin ihmiset, ne suuttuu ja nälvii, älä tietenkään tee sitä, ole kiva. Ne olettaa pahoja motiiveja niiden kanssa keskustelijasta, että hän valehtelee tai on epärehellinen. Älä tee sitäkään. Oletaan, että sun kanssa keskustelija on ihan yhtä rehellinen kuin säkin, koska muuten puheesta ei ole mitään hyötyä, jos sä et voi luottaa siihen. Se on ainoa vaihtoehto luottaa, että se toinen puhuu totta. Ja sitten vielä, mitä ihmiset yleensä tekee, ne ei joko ymmärrä ollenkaan sitä toisen argumenttia. Ne ei pystyisi esittämään sitä semmoisella tavalla, minkä se toinen ihminen sanoisi, että toi on mun argumentti, kiitos kun esitit sen noin hyvin. Niin älä, tai siis et ymmärrä ne argumentit. Kysy, että onko tämä nyt se argumentti, onko tämä jotain, minkä sä voisit allekirjoittaa. Ja sit kun ne sanoo, että toi on just se, mitä mä tarkoitan, sit voi niin kuin lähteä jatkaa eteenpäin. Tosi hyvä. Kiitos. Kiitos. Art Club. Ihmisiä, siis eläimiä. Ihmisiä, siis eläimiä.